Tässä oikeastaan mä ensimmäisenä mä pyytäisinkin, että me tavallaan toi varhainen tuki, hoito ja kuntoutus liittyy kiinteästi tähän niihin tehtäviin. Mä pyytäisin tänne Riitta Hakoman, eli perhepalvelujen johtajan Exotesta, meille avaamaan hiukan tarkemmin tätä kokonaisuutta. Ole hyvä. Joo, kiitos Arja ja hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille. Ja kun kuuntelin tuota Niina Halmetta tuossa, niin totesin, että ei meiltä ainakaan työt ihan heti lopu. Tekemistä on vielä paljon. Mut puheenvuoro pyynnön mukaisesti pikkasen ensiksi kerron siitä, mitä meillä tavallaan on jo tehty siellä Etelä-Karjalassa ja mitä sitten tämä Lape on tuonut siihen vielä lisää ponnistusta. Eli tällä hetkellähän meidän perhepalvelut on varmaan yksi vahvimmin integroituja palvelualueita Exotes, eli meillä siellä sosiaalipalvelut, perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito on samassa tulosalueessa, samassa kokonaisuudessa. Ja siihen voisi nyt lisätä sen, että helpot asiat integraatiossa on tehty ja meillä on edessä vain vaikeita asioita. Ja siihen me ehkä ollaan jouduttu nyt törmäämään myös tämän Lape-kauden aikana. Ja haluan tuoda julki sen, mihin Marja-Kaisa tuossa viittasi, että se luottamus on se tärkein asia. Luottamus siihen, että se toinen ammattilainen tekee sen, mitä hänen kuuluu tehdä. Ja syystä tai toisesta se ei tunnu olevan kovin helppoa. Mutta meillä on meidän lasten ja nuorten taloissa tarjolla kaikki lasten ja nuorten psykososiaaliset palvelut. Ja tuossa näette sitten luettelon, minkälaisia ammattilaisia talot sisältää. Ja palvelut on tavoitettavissa ilman ajanvarausta. Ja ikään kuin tämmöinen yhden oven periaate, joskin se yhteydenottomahdollisuus on monikanavainen, josta sitä apua järjestetään. Mutta meille voi kävellä sisään, meille voi soittaa, olla sähköisin keinoin yhteydessä. Ja puhelinpalvelu meille vastaa siellä 9-15 joka päivä, ja asiat siirtyy sitten päivystäville henkilöille, jos ja kun ne ovat sen kaltaisia, että pelkkä ohjantaja neuvonta siinä puhelimessa ei riitä. Vastuutyöntekijä koordinoi perheen ja lapsen nuoren asiaa, ja tämmöinen portaaton avoimien ovien walk-in tyyppinen klinikka näyttää tällä hetkellä siltä, että se on toiminut. Ja nyt puhun ehkä suoraan siitä, mikä viittaa lasten ja nuorten psykiatriaan. Eli hoitoon pääsee helposti ja varhaisella puuttumisella näyttäisi olevan merkitystä. Nyt valtakunnassa on ollut julkisuudessa siitä tietoa, että lähetteet on lisääntyneet lasten ja nuorten psykiatriaan. Ja meidän alueella ei niin ole käynyt. Et meillä on lokakuun loppuun mennessä tänä vuonna ollut reilut 200 lähetettä vähemmin kuin esimerkiksi viime vuonna. Ja tämä on nyt tietenkin kauhean nopeata päättelyä, mutta ylilääkäreiden kanssa tästä on niinku puhuttu ja kyllä se tunne on, että tällä on jotain tekemistä sen asian kanssa, että meillä todellakin voi kävellä sisään silloin, kun se hetki on. Tässä on meidän visio, eli siinä on Exoten koko visio ensin tuolla toimintakykyisenä kotona ja sitten perhepalvelussa, miten meidän ammattilaiset ovat hahmottaneet. Meidän vision on se, että lapsi tai nuori voi asua turvallisesti kotona. Tuossa on noita elementtejä, joitakin, mitkä meidän näkökulmasta on katsottu tärkeäksi. Esimerkiksi koko perheen huomioiminen, ei vaan sen asiakkaaksi tai potilaaksi tulevan lapsen ja nuoren huomioiminen. Ja se, että jotenkin sille perheelle voitaisiin antaa sitä hallinnan tunnetta ja uskon lisäämistä niihin omiin asioihin. Että se on niinku tärkeä ja se on yksi seikka, mihin ehkä tässä Lape-kaudella on kiinnitetty erityistä huomiota. Se, että palvelut saataisiin oikea-aikaisesti, ei uutta, mutta siinäkin on sitä tekemistä, että me ollaan valveilla ja hereillä ja ne tuntosarvet höröllä koko ajan, että milloin täytyy toimia. Kasvuympäristöön liikkuvat palvelut on yksi kehittämistyön alue, niitä on meillä ollut, mutta niitä kehitetään koko aika lisää, eli meillä on siellä ihan hoidolliselta puolelta intensiivistä avohoitoa, mutta sitten toki myös ihan perinteiset kotipalvelut, perhetyöt ja kaikki meidän ammattilaiset liikkuu. Ja ajatus on, että sitä tukea ja vanhempien ohjausta esimerkiksi viedään sinne kotiin ja sitten toki varhaiskasvatuskoulut on niitä paikkoja, mihin meidän ammattilaiset liikkuu myös.
tuo yhden oven periaate tuossa tuli sanottuakin. Verkostotyö on se, mihin on panostettu nyt oikeastaan LAPE-kaudella aika paljonkin. Eli meillä on verkostojohtamisen koulutus menossa, mihin osallistuu meidän maakunnan kuntien esimerkiksi sivistystoimista sit myös johtajia ja päälliköitä, että ei ainoastaan sote-johtajia, ja yhdessä mietitään sitä, että mikä se meidän maakunnan yhteinen visio näissä asioissa olisi ja mitä kohti me kaikki työskennellään. Osallisuuden lisääminen on tietenkin myös niitä, mitkä on tässä muutosohjelman aikana ollut erityisesti Framilla. Ja meillä on kehittäjäasiakkaita ja kokemusasiantuntijoita ja yritetään niitä työvälineitä, miten sitä jotenkin sitä lapsen kuulemista vielä paremmin voitaisiin tehdä kaikissa palveluissa, niin niitä toki koko aika opetellaan ja yritetään yhdessä kehittää ja miettiä. Tässä vielä tämän näköisenä kuvana nämä meidän perhepalvelut, eli lähipalveluun siellä neuvolat, koulu, opiskelu, terveys, psykososiaalinen oppilashuolto ja lapsiperheiden peruspalvelut. Ja hyvinvointiasemat ja keskukset on maakunnan kunnissa, johon meidän väki jalkautuu. Et vaikka lasten ja nuorten talot sijaitsee Lappeenrannassa ja Imatralla, niin se ei tarkoita sitä, etteikö muissa kunnissa tätä palvelua saataisiin, vaan meidän ihmiset menee sitten tuonne kuntiin, ja kuten sanoin, niin myös paljon viedään sinne kasvuympäristöön sitä työtä. Perhekeskukset on nyt merkitty sinne punaisella, koska se on nyt se asia, minkä kanssa paljon tehdään työtä. Ja lasten ja nuorten talot on merkitty tuohon nyt matalan kynnyksen palvelukeskittyminä. Nyt Ninaa kuunnellessa taas ajattelin, että ehkä siinä pitäisi lukea se kynnyksettömät palvelukeskittymät. Ja sitten on meidän erityispalvelut, eli mielenterveys- ja päihdepalvelut ja lastensuojelu. Ja tietenkin se tavoite on se, että se on se terävin kärki siellä siinä mielessä, että mahdollisimman harva lapsi tai nuori 24/7 apua tarvitsisi. Mutta se, että meidän erityispalveluista sitä osaamista valutetaan sinne alaspäin, valutetaan tänne kynnyksettömiin ja lähipalveluihin, jotta mahdollisimman paljon voitaisiin tehdä siellä. Eli tuolla toisessa sivussa näette tuon sinisen nuolen, ja on tarkoitus, että nämä asiat niin kuin kulkee läpi koko tämän meidän palvelujärjestelmän. Ja sitten siellä näkyy tuo meidän tahoauto, joka ehdottomasti on LAPE muutosohjelman aikaansaannosta, eli meillä on tämmöinen sivistystoimen kanssa yhteisesti kehitetty matkailuauto, joka sitten koulupudokkaiden osalta ja niiden, kun niitä koulupoissaoloja paljon tulee, niin meillä auto ajaa sinne kodin pihalle ja katsotaan, että voidaanko tehdä sitten siellä jotakin yhdessä, ja siellä on kuraattori, voi olla mukana, siellä saattaa joskus jopa olla vaikka tarvittaessa opettaja mukana, siellä on meidän mielenterveyspalveluista, päihdepalveluista. Eli kootaan sitten se sopiva joukko niistä ammattilaisista, mitä kussakin tilanteessa tarvitaan. Toisessa reunassa näette tuolla vihreän nuolen vieressä nämä kehittämisen alla olevat asiat, eli sähköisiä palveluita koko ajan kehitetään, lisää ajanvarausta, digitaalisia hoitopalveluita. Systeeminen toimintamalli on ollut yksi meidän kehittämisen kohde, ja sitä on tarkoitus jatkaa. Ollaan haettu siihen jatkohanketta ja laajentaa niin, että se koskee myös muitakin kuin meidän lastensuojelua, että sitä jalkautetaan sitä osaamista sitten meidän tuonne peruspalveluihin sekä sitten myös vammaispalveluihin aikuissosiaalityön puolelle, että me saataisiin sitä samanlaista tapaa toimia koko perhe- ja sosiaalipalveluiden osalta. Verkostotyön ja verkostojohtamisen koulutukset tuossa tulikin jo. Perhekeskusajatus meillä on se, että ne nivoutuu osaksi sitä meidän olemassa olevaa palveluverkkoa ja täydentää noiden meidän lasten ja nuorten talojen palvelutarjontaa ja nimenomaan sinne varhaiseen tukeen ja ennaltaehkäisyyn painottuvaa toimintaa ja palveluita. Ja kolmannen sektorin ja seurakuntien palvelutarjonta tietysti kuuluu tähän mukaan, ja meillä on kartoitettu nyt tässä hankekaudella kaikkien kuntien nämä toimijat ja niitä kohtaamispaikkakuvioita sitten siellä niin kuin
tehty ja suunniteltu, että joka kunnasta löytyisi niin kuin omansa, mihin kaikki sitten siellä alueella olevat toimijat voisi sitä työtään tuoda ja olla saatavilla. Ja tietenkin sit yksityinen palvelutarjonta on se, mikä tulevaisuudessa täydentää näitä asioita myös. Se, että perhekeskukset ja lasten ja nuorten talot tulee toimia tiiviissä yhteistyössä ja nimenomaan tämmöinen verkostomainen perhekeskusajatus sitten nivoisi yhteen näitä konsultaatiokäytänteitä muokkaamalla ja tiivistämällä näitä eri osapuolia. Virtuaalinen perhekeskus on se meidän painopiste tällä hetkellä, sitä työtä tehdään ja sitä kautta myös sitä ohjausta sitten lasten ja nuorten talojen palvelutarjontaan ja sinne helposti palveluihin tulemiseen pyritään niin kuin lisäämään ja helpottamaan. Fyysisiä perhekeskuksia on suunnitteilla. Meillä on tulossa aika paljon uusia koulurakennuksia maakuntaan ja niiden yhteyteen sitten ihan fyysisesti tätä perhekeskuskuvioa. Tässä on Virve Jokirannan kuva ajatuksesta, mitä meidän alueella sitten tulisi olemaan, että miten nämä, niin kuin nämä eri osaset nivoutuisi toisiinsa. Ja onnistumisen avaimet meidän näkökulmasta olisi tässä, että jotta niillä perheillä ja lapsilla olisi niin kuin yksi ja tämmöinen ennakoitava palveluverkko, ennakoitava siinä mielessä, että he tietää, mistä sitä apua saa, niin nämä on ne ajatukset. Että meillä on kaikilla, koko maakunnalla, juuri kaikilla toimijoilla, täällä on tullut tänään jo esille se, että ei tarkoita pelkkää sote-sektoria. Siellä tarvitaan sivistystoimi, siellä tarvitaan teknistä toimea ihan ja monta muuta niin kuin joukkoa mukaan. Ja yhteinen visio pitää olla meillä kaikilla, että mitä kohti kuljetaan. Yhteiset arvot, se luottamus ennen kaikkea, avointa dialogia, riittävää tiedonvaihtoa ja yhteistä strategiaa siihen johtamiseen. Kiitos. Siinä on Suomi 100 villasukkia, mutta minun mielestä ne käy vieläkin, vaikka on jo 100 vuotta ylitetty. Kiitoksia, Riitta. Mä luulen, että tänään meillä on sen verran viileä tilakin, että nämä olisi oikein ihanat tämmöiset villasukat pukea. Mutta tämä myös kertoo sitä, että tarvitaan paljon lämpöä tässä, kun me tehdään tätä työtä. Mutta sitten tavallaan, kun Riitta, sä puhuit siitä, että on aika paljon näitä toimijoita tässä, niin sitten noi Pohjois-Karjalassa te olette pohtinut myös sitä, että kuinka tämmöinen vastuutyöntekijäasia on semmoinen, millä sitten tavallaan kuka ottaa kopin tästä kokonaisuudesta. Eli ole hyvä, kehittämisasiantuntija Pirjo Piirainen. Terveisiä vaan Pohjois-Karjalasta. Eli huomasimme Pohjois-Karjalassa, että jotain tarvii tehdä, jotta me voimme pyrkiä aidosti tämmöiseen auttavaan tavoitteelliseen työskentelyyn siten, ettei meille tule tietokatkoksia, että perheet saa tarvitsemansa tuen, kaiken tuen, mitä tarvivat, ja toisaalta, ettei tule turhaa päällekkäistä työtä. Ja tähän tarpeeseen sitten kehitimme vastuutyöntekijämallin. Vastuutyöntekijä nimetään niille noin 20% perheistä, joilla on monialaisen tuen tarvetta. Ja se työntekijä, joka tunnistaa tämän perheen monialaisen tuen tarpeen, kutsuu perheen kanssa sovitun työryhmän koolle. Ja tässä ensimmäisessä tapaamisessa sovitaan perheen tarvitseman tuen järjestämisestä ja siitä, kuka perheen vastuutyöntekijä sitten on. Ja nimenomaan, kuka on myös perheen kannalta tämmöinen luontevin lähestyttävä henkilö. Vastuutyöntekijä huolehtii siitä, että monialaisen palaverin asiat tulee kirjatuksi ja kirjauksessa näkyy kaikki, mitä on yhdessä sovittu ja jokaisen rooli. Vastuutyöntekijä kulkee perheen rinnalla koko asiakkuuden ajan ja hän on perheen luvalla yhteyshenkilö perheen muuhun ammattilaisverkostoon ja pitää yllä myös tämmöistä kokonaiskuvaa perheen tilanteesta. Vastuutyöntekijä on palveluverkostossa ikään kuin tämmöinen perheen kolmas aikuinen. Jatkossa perhe voi olla aina yhteydessä vastuutyöntekijään, jonka kautta sitten asioiden hoitaminen etenee. Aiemman kokeilun perusteella tiedämme, että vastuutyöntekijä tämän mallin kuormittaa jonkin verran enemmän kuin vanha toimintatapa, mutta toisaalta
kun jokainen on jollekin vastuutyöntekijä, niin toisessa kohti tulee paljon helpotusta ja loppupelissä tämä tulee sitten helpottaa kuitenkin sekä perheitä että työntekijöitä. Olemme linjanneet niin, että vastuutyöntekijä on julkisen palvelun työntekijä. Hän voi tulla mistä ammattiryhmästä vain, mutta oletuksemme on, että hän on useimmiten soten työntekijä. Lisäksi olemme sopineet käytännöstä, jossa meillä voi olla nimettynä myös vastuutyöntekijä pari. Esimerkiksi lapsen luottoaikuinen koululta tai siinä ohessa sitten soten työntekijä. Olemme työstäneet tämä mallia yhdessä soten, kuntien ja järjestötyöntekijöiden kanssa ja vastuutyöntekijämallin perehdytysaineisto on jaettu kentälle elokuussa. Ja nyt pikkuhiljaa sitten sote-alueet ja kunnat on ottaneet tai ottamassa tätä mallia käyttöön. Ja nyt jäädään jännityksellä sitten odottamaan, mitä hyvää tämä malli voi maakuntaan tuoda. Sen tiedämme jo, että esimerkiksi Liperin kunnassa tämä malli on jo suunniteltu mukaan muun muassa perusopetuksen yksilöllisen tuen polkuun. Uskoa mallin toimivuuteen lisää erään äidin antama palaute. Aiemmin soittelin hädissäni 10 työntekijälle, enkä enää muistanut, kenelle olin puhunut mitäkin. Ensimmäisen palaverin jälkeen kerroin miehelleni, että harmittaa, kun hän ei ollut paikalla näkemässä, kuinka moni työntekijä on meidän apuna. Tuli ihana olo, kun tajusin, että emme enää ole yksin ja nyt tiedän aina, kenelle minun tulee soittaa, kun tarvitsemme apua. Kiitos. Kiitoksia Riitta ja Pirjo näistä esimerkkeistä varhaisen tuen hoidon ja kuntoutuksen niin kuin kokonaisuudesta. Ja sitten kaikkien näiden muiden tehtävien osalta on tehty tosi paljon työtä, mutta tässä otimme esimerkiksi nämä. Ja sitten siirrymme seuraavaan kokonaisuuteen, joka ohjelmassa on, että hajanaiset palvelut verkostoidaan ja yhteensovitetaan perheille ymmärrettävä palvelukokonaisuus. Ja olemme tässä perhekeskustoimintamallissa käyttäneet tätä palveluverkostokuvaa enemmän informoimaan niin kuin järjestäjän ja tuottajan näkökulmasta, mitä kaikkia palveluja tähän kokonaisuuteen kuuluu, jotka sitten on yhteensovitettava. Tämä ei niinkään kuvaa sitä, miten palvelut ryhmittyvät sitten niin kuin perheiden ympärille. Perheiden ympärille ryhmittyviä palveluja voidaan sitten tarkastella vaikka tämän lähipalveluperiaatteen ja saavutettavuuden kannalta. Ja nämä kysymykset psykososiaalisesta, fyysisestä ja digitaalisesta saavutettavuudesta ovat erittäin tärkeitä tässä matkan varrella pohdittavaksi ja käytäntöön vietäväksi. Tietysti psykososiaalinen saavutettavuus on se avain, että ihminen kohdataan aidosti. Että tämän kuvion avulla voimme sitten lähteä miettimään sitä, miten palvelut ryhmittyvät lapsen, nuoren ja perheen ympärille. Todettakoon, että näiden palvelujen verkostoinnissa on tässä perhekeskustoimintamallin osalta edetty jo melko hyvin, mutta paljon työtä vielä riittää palvelujen yhteensovittamisessa ja yhteistyörakenteiden ja yhteistyökäytäntöjen sitten muokkaamisessa. Mutta tätä kokonaisuutta siirrymme sitten kuulemaan, miten hankekoordinaattori Sanna Niemelä kertoo, että miten Uudellamaalla on hahmotettu tätä palvelukokonaisuutta. Ole hyvä. Hyvää aamupäivää kaikille. Olen Sanna Nieminen ja Uudenmaan LAPE-hankkeesta. Ja oikeastaan tämän LAPE-matkan aikana perhekeskukselle on esitetty paljon kysymyksiä ja perhekeskusta on pohdittu ja tutkittu hyvin eri näkökulmista. Ja ehkä tärkeimpänä kysymyksenä, jonka olen itse kuullut ja varmaan meidän perhekeskustiimikin, että mikä se perhekeskus on. Ja tätä nyt sitten on ratkottu ja avattu. Ja nyt tänään me tiedetään asiasta sen verran, että perhekeskus on lasten, nuorten, perheiden lakisääteisten sote-palvelujen kokonaisuus. Ja perhekeskuksessa tuotetaan palveluja kaikenlaisille perheille ja perheiden eri tilanteisiin liittyen. Ja perhekeskuksessa toteutuu perheille tarjottava varhainen tuki, hoito,
ja kuntoutus ja erilaiset avut, mitä sitten milloinkin perhe tarvitsee. Ja tämä tilanne, mikä perheessä kulloinkin on, niin vaatii palvelujen integraatiota ja monenlaista osaamista. Ja tämä perheille tarjottava tuki tarjotaan todella monitoimijaisesti ja siinä laajuudessa, kun se perheen tilanne kulloinkin vaatii. Meillä Uudellamaalla toimii tällä hetkellä 7 täyden palvelun perhekeskusta 9 kunnan alueella. Ja me ollaan tämän LAPE-hankkeen aikana nyt sitten vertaisarvioitu nämä kaikki Uudenmaan perhekeskustoimintamallit. Ja tässä näkyy sitten kuvassa tulos siitä, että minkälaisia palveluja siellä perhekeskuksen ydinpalveluina ovat. Ja jos ajatellaan tätä palvelujen kokonaisuutta, niin huomataan, että siellä on palvelujen käyttäjien kautta, eli asiakasperheiden kautta, hyvin paljon palveluilla sidonnaisuuksia toisiinsa. Eli lapset, nuoret, perheet, jotka tarvitsevat esimerkiksi sosiaalityön tai lastensuojelun palveluja, heillä usein on tarvetta myös mielenterveys- ja päihdepalveluille. Tai neuvolapalvelujen asiakkaat tarvitsevat hyvin usein kasvatus- ja perheneuvonnan palveluja, ja silloin ne tarjotaan sieltä samasta paikasta heille ja viiveettä. Perhekeskus toimii siten, että siellä on vahva yhteistyö toimijoiden kesken ja yhteinen työ, niin kuin tässä jo aiemmissakin puheenvuoroissa tuli esille. Ja siksi, koska on yhteiset asiakkaat. Ja kaikki tämä toiminta sovitetaan yhteensovittavan johtamisen kautta ja yhteisten palveluprosessien avulla. Johtamisesta sanon tässä kohtaa sen verran, että perhekeskuksen johtaminen lähtee perhekeskuksen sisältä, eli jokaisen toimijan oman toiminnan johtamisen kautta. Perhekeskuksessa toimii erilaisten asiantuntijoiden tiimejä, jotka huolehtivat siitä, että se arki toteutuu aina siinä laajuudessa ja se apu ja tuki tuodaan perheelle siinä laajuudessa, kun se kulloinkin tarvitaan. Eli se kaikki prosessien johtaminen tapahtuu siellä perhekeskuksen sisällä. Ja tästä sitten kohta kuullaan lisää tästä linja- ja verkostojohtamisesta sekä strategisesta että operatiivisesta johtamisesta, että en mene tässä kohtaa nyt niihin. Erityismainintana tähän ehkä voisin sanoa, että ei ainoastaan se, että siellä on perhekeskuksen sisällä on lakisääteisiä palveluja, siellä on myös paljon muita toimijoita, eli kumppaneita, yrityksiä, yhteisöjä ja seurakunnan palveluja, avointa varhaiskasvatuksen toimintaa, jota sitten tuotetaan kohtaamispaikkatoiminnan kautta. Perhekeskus ei toimi alueellaan yksin, vaan siellä on paljon muitakin lapsiperhetoimijoita. Ja tärkeintä on ehkä se, että toimitaan yhteen ja nähdään se yhteinen näkymä, miten lapsiperheet alueella voivat. Ja se voidaan toteuttaa esimerkiksi tämmöisen aluekoordinaatioryhmän avulla ja toimesta. Eli aluekoordinaatioryhmä koordinoi yhteen ja yhteensovittaa sitä lapsiperhepalvelujen toimintaa. Vastaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työstä, tekee lapsiperheiden ja lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmat, toteuttaa lapsistrategista johtamista alueella, kokoaa tietoa, käyttää yhdessä tuotettua tietoa johtamisen välineenä alueellisesti. Kiitoksia. Kiitos Sanna tämän Uudellamaalla tehdyn työn osasta esittelyä. Te olette tehneet tosi paljon siellä.
mutta saimme hahmotettua tätä kokonaisuutta. Sitten kohtaamispaikat ovat niin kuin keskeinen ja tärkeä osa tätä perhekeskustoimintamallia ja voitaisiin sanoa, että tavallaan melkoinen innovaatiokin. Ja niiden tärkeä tehtävä on varmistaa vertaistukea lapsille ja perheille järjestöjen ja seurakuntien yhteistyön. Valitettavasti Suvi Pokela ei päässyt tähän tilaisuuteen, että meillä on tässä nyt muutama esimerkki neljästä maakunnasta. Tässä on nyt Keski-Pohjanmaalta, miten he on Perheen torin yhteydessä hahmottanut ammattilaisten ja perheiden tarpeita ja näkemyksiä tämän kohtaamispaikkatoiminnan kehittämiselle, mutta heillä on lähtenyt toiminta yhdessä perheiden kanssa aktiiviseen vauhtiin. Satakunnassa on kehitetty kohtaamispaikkatoimintaa ja täällä näette oikealla mallina tämmöisen toimintakalenterin. Ja se on tässä kohtaamispaikkatoiminnassa yksi tapa yhteensovittaa eri tahojen toimintaa, koska havaittiin, että monessa paikassa järjestettiin toimintaa kenties samoina iltoina ja tällä tavalla, että näin saadaan tämmöinen yhteensovitettu kokonaisuus. Ja sitten meillä on vielä esimerkkinä Etelä-Pohjanmaalta nähdään eri toimijoita, joita tässä kohtaamispaikkatoiminnassa on mukana. Ja sitten vielä Pirkanmaalta niin ikään tämä kohtaamispaikkaverkosto, että sekin toimii sitten yhteen koordinoidusti ja suunnitelmallisesti maakunnan alueella. No, tähän palveluverkostoon kuuluu, kuten täällä on jo mainittukin, niin sähköiset palvelut. Ja sen ympärillähän on rakennettu kansallista suunnitelmaa, mutta kuulemme seuraavassa, miten sähköisiä palveluja on Lapissa kehitetty, joka varmaan on ollut näiden sähköisten palvelujen kehittämisen edelläkävijä. Ja Kaisa-Maria Rantajärvi, ole hyvä. Joo, hyvää huomenta tai aamupäivää minunkin puolesta. Tosiaan niin puheenvuoro pyydettiin tästä, että miten Lapissa nämä sähköiset palvelut on niin kuin toiminut. Ja oikeastaan ihan laitoin tuohon ensimmäiseksi se, että kun meillähän silloin kun hankesuunnitelma on tehty tähän perhekeskustoiminta Lappiin hankkeeseen, niin siellähän on pääpaino aika pitkälle ollut just niin kuin näiden sähköisten palveluiden edelleen kehittämisessä. Eli siellä puhutaan kuvapuhelinpalveluiden pilotoinnista ja juurruttamisesta ja ylipäätään niin kuin etäpalveluiden hyödyntämisestä. Ja yksi osa meillä on ollut tässä hankkeessa myös tämän palveluohjauksen ja neuvontamallin niin kuin kehittäminen. Meillä on hankekonsortiossa ollut mukana myös Oulun hiippakunta ja sitten Lapin ensi- ja turvakoti, niin sieltä on nostettu sitten muun muassa näitä eroperheille suunnattuja tukimuotoja, että miten niitä voitaisiin sähköisiä kanavia hyödyntää vielä lisätä. Ja erikoissairaanhoidon osuudessa on ollut sitten tämä, että miten me saataisiin tätä somaattista ja psykiatrista erikoissairaanhoitoa likemmäs sitten näitä peruspalveluita ja mitä sähköisiä kanavia on mahdollisuus hyödyntää siinä, että nämä tukevat myös peruspalveluita. Ja niin kuin Marjaana tuossa totesi, niin Lapissa on aika pitkät perinteet sen suhteen, että miten näitä sähköisiä palveluita on kehitetty. Eli niin kuin tuosta näkyy, niin 2003 vuodesta lähtien on niin kuin lähdetty viemään sähköisiä palveluita eteenpäin. Että siitä on itse asiassa 15 vuotta aikaa, mikä on niin kuin aika pitkä aika minun mielestä. Ja tosiaan siinä on tehty sitä jaottelua sillä tavalla, että osa palveluista on suunnattu sitten ammattilaisille sen osaamisen vahvistamiseksi ja tukemiseksi, ja osa on sitten suoraan asiakkaille suunnattuja palveluita. Ammattilaispalvelusta voisi nostaa ihan tämmöisiä asioita, mitä tuohon on kirjattu, eli verkkokonsultaatio on ollut niin kuin aika isossa roolissa, ainakin siinä alkuvaiheessa, muistan itsekin ollut mukana siinä aika paljon. Eli meillä on kuitenkin Lapissa niin erilaisia kuntia, on niitä pieniä kuntia, joissa ei ole kuin se yksi tai kaksi sosiaalityöntekijää, niin siellähän väistämättä tulee eteen tilanteita, jotka ei ole niin tuttuja kuin esimerkiksi niille työntekijöille, joita on niin kuin isommissa kaupungeissa enemmän. Lastensuojelu on yksi sellainen, missä sitä verkkokonsultaatiota on oikeastaan alusta pitää lähdetty kehittää ja viemään eteenpäin. Eli siellä kun ammattilainen kysyy ammattilaiselta tai verkkokonsultaation asiantuntijoilta neuvoa, niin kyllä ne vaihtelevat aika paljon laajasta laitaan sitten ne kysymykset, mitä sinne tulee.
Ja se on kuitenkin aika nopea palvelu, että niin muutaman päivän sisällä luvataan yleensä se vastaus, mitä niin tuota, tai siihen kysymykseen se vastaus. Työpari- ja menetelmäpyyntö on lähtenyt laajentumaan, olikohan se 2012 siinä kuviossa. Eli tuota, tilannehan on kunnissa se, että niin tuota, aina ei ole sitä työparia omasta kunnasta saatavilla tai ei naapurikunnasta, niin sitten on tosiaan tämän osaamiskeskuksen kautta mahdollisuus sitä työparia pyytää. Tiedonsiirto on laajentunut aika paljon, eli esimerkiksi niin kuin sosiaalipäivystyksen osalta Rovaniemi oli niitä ensimmäisiä, jotka otti tämmöisen sähköisen tiedonsiirron käyttöön sosiaalipäivystyksen osalta. Eli tuota, tietenkin kun sitä päivystystä tehdään yhteistyössä Lapin ensi- ja turvakodin poliisin kanssa, niin ongelmaksi muodostui se, että se tieto ei tosiaan liiku sitten ajantasaisesti niiden ihmisten tilanteista tai tapahtumista, mitä ilta- ja yöaikaan tai viikonloppuisin on tapahtunut. Ja tämä niin nopeutti aivan huomattavasti sitten sitä tiedon liikkumista ja siirtymistä. Ja tässä on sitten kuvattu sitä, että mitä nämä Virtun palvelumuodot on asukkaille ja asiakkaille. Ja niin kuin tästäkin näkyy, niin siellä on hyvin laaja skaala, että on kuvapuhelinpalveluita, on verkkoneuvontaa, on laskureita. Esimerkiksi toimeentulotukilaskuri oli silloin, kun kunnissa oli vielä tämä toimeentulotuen käsittely niin hyvin, hyvin paljon käytetty. Ja elatusapulaskuri on yhä edelleenkin sitä. Sitten siellä on kaikkia hyvinvoinnin mittareita. Ihminen voi niin kuin itsekin arvioida hieman sitä omaa tilannettaan, että miltä tämä niin kuin näyttää ja miltä tämä niin kuin vaikuttaa. Ja tosiaan näitä virtupalvelupisteitä meillä on Lapissa lähes joka kunnassa. Ihan kaikissa ei ole vielä, mutta niin tuota, suurimmassa osassa on. Ja nyt oikeastaan mitä tässä niin kuin perhekeskustoimintamalli Lapin hankkeen aikana on lähdetty viemään sitten eteenpäin näitä sähköisiä palvelumuotoja, niin tässä nyt on jonkun verran koostetta siitä, että välttämättä ihan kaikki tässä ei ole. Mutta niin tuota, tämä sosiaalipalveluiden neuvonta ja ohjaus on ehkä ollut se, joka on niin kuin kaikista laajimmin levinnyt nyt tämän hankkeen aikana. Siinä on kuitenkin sitten tosiaan sitä palveluohjaajien verkostoa saatu vietyä eteenpäin. Ja sitten näistä kuvapuhelinpalveluista ehkä haluaisin nostaa erityisesti tuolla ihan lopussa, kun tämä perheasian neuvottelukeskuksen etäpalvelu, eli seurakunta on saatu mukaan näiden sähköisten palvelukanavien hyödyntämiseen. Ja tuossa on sitten ihan vielä esimerkki siitä Inarin lastensuojelun etävastaanotosta. Eli Inarissa tätä on niin kuin lähdetty perhetyön kautta kokeileen ja siinä on tullut huomattavia kustannussäästöjä. Ihan jos ajattelee, että on 150 kilometriä se yhdensuuntainen matka sinne perheeseen, niin tuota se tarkoittaa päivässä, että se 4 tuntia ajat autolla ja sitten tuota olet sen tietyn ajan siellä perheessä. Kilometrikorvauksia säästyy, aikaa säästyy, kun pystyy niin kuin tämän kuvapuhelinpalvelun kautta tätä vastaanottoa hoitaan ja pystyy jopa lisäämään sitten näitä vastaanottoaikoja. Mutta mitä jää lopettaa tähän, aika loppuu. Kiitoksia. Kiitos Kaisa-Maria. Lappi on ollut meillä edelläkävijä tässä asiassa vahvasti, mutta sen lisäksi on vielä sitten sähköinen perhekeskus tavallaan. Tätä työtä on tehty useamman maakunnan yhteisenä työnä ja sitten tavallaan, että tämä työ on edennyt siihen pisteeseen, eli tavallaan on mietitty, että miten tämän asian kanssa edetään ja tällä hetkellä sitä selvitellään, että miten esimerkiksi tämän alustan voisi SoteDigi ottaa sitten tavallaan niin kuin hallinnoitavakseen, että me päästäisiin sitten eteenpäin ja sitten toki tietysti nämä sisältöjen kehittäminen on sitten osa sitten tämmöistä perhekeskuskehittäjäverkoston työtä varmasti sitten jatkossa. Mutta se, että kun tässä on puhuttu tavallaan aika paljon siitä, että tämä on tämmöinen verkosto ja tämä on monen toimijan yhteistä työtä ja sitten tavallaan siinä pitäisi tämä niin kuin tietoa hyödyntää ja koordinoida asioita, niin miten sitten tätä on tehty? Eli me ollaan tuossa perhekeskuskehittäjien yhteisessä verkostossa on koitettu hahmottaa tätä verkostojohtamisen koordinaation asiaa. Ja Tuija, tuletko vähän tarkemmin kertomaan meille, miten Päijät-Häme on edennyt tämän asian kanssa? Ole hyvä. Kiitos. Pahoittelen heti alkuun äänen laatua.
on hieman flunssainen ääni, mutta ehkä se kestää. Eli Päijät-Hämeessä perhekeskustoimintamallin kehittämisen lähtötilanne oli tämä. Meillä oli yhtä kaupunkia palveleva perhekeskus Heinolassa ja maakunnallinen ulottuvuus tästä kehittämisestä puuttui kokonaan. Kun lähdetään kehittämään maakunnallista perhekeskustoimintamallia, niin kuten ollaan kuultukin, niin se tarkoittaa ennen kaikkea tämmöistä yhdessä tekemisen kulttuurin muutosta. Olemassa olevien palveluiden, ammattilaisten ja järjestöaktiivien pitää muuttaa tekemisen kulttuuria niin, että toimitaan paremmin yhteen ja saadaan olemassa olevin resurssein aikaiseksi enemmän ja parempaa. Tiedämme, että kulttuurin muuttaminen on haastava ja vie aikaa. Ja me olimme maakunnallisen LAPE-hankkeen lähtökuopissa kiusallisenkin tietoisia siitä, että meillä on käytettävissä vain noin 1,5 vuotta. Eli selkeästi liian vähän, mitä tulee kokonaisen kulttuurin muuttamiseen. Tässä tilanteessa me hahmotimme, että meidän keskeisin tehtävä on saada aikaan riittävän lujat ja voimakkaat alut sille, että haluttu muutos 1,5 vuoden LAPE-kauden jälkeen varmasti jatkuu. Niinpä perhekeskuskehittämisen osalta näimme erityisen tärkeäksi sen, että erilaisten sisällöllisten kokeilujen rinnalla meidän täytyy rakentaa toimintamallille selkeä johtamisen rakenne, jonka puitteissa kehittämistä on mahdollista jatkaa. Oleellista oli tietenkin myös huolehtia, että kun rakennetaan tällaista johtamisen rakennetta, niin se tehdään yhteisöllisesti, jotta siihen lopputulokseen voidaan sitoutua. Ja johtamisen rakenne syntyi. Se on tässä. En tiedä kuinka hyvin nyt näkyy, mutta materiaalit on varmasti saatavissa myöhemmin. Tähän asti tämä rakenne on kulkenut luonnoksena, mutta se sinetöitiin viikko sitten maanantaina, kun rakenteen ytimeen muodostettavan maakunnallisen LAPE-yhteistyöryhmän perustamisesta päätettiin Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän hallituksessa. LAPE-yhteistyöryhmä valmistelee lapsiin ja perheisiin liittyvät strategiset linjaukset ja erilaiset asiakirjat, jotka viedään paitsi käytäntöön myös poliittiseen päätöksentekoon sekä hyvinvointiyhtymään että kuntiin. Tämä on koko LAPE-työn ja perhekeskustoiminnan juurtumisen näkökulmasta mielestäni todella iso asia, ja olen tästä erityisen tyytyväinen. Yhteistyöryhmän kokoonpanossa halutaan varmistua siitä, että ryhmässä on jäsentensä kautta toimeenpanovaltaa sekä kunnissa, järjestöissä, seurakunnissa että hyvinvointiyhtymässä. Siksi esimerkiksi kuntia siinä edustavat kaikkien kuntien sivistysjohtajat tai vastaavat. Johtamisen rakenteeseen kuuluu maakunnallinen operatiivinen johtoryhmä, joka johtaa perhekeskustoimintamallin käytännön työtä. Tämä rakentuu hyvinvointiyhtymän lapsiperhepalveluiden johtoryhmän perustalle, ja sitä täydennetään kuntien ja järjestöjen asiantuntijoilla sekä asiakasedustuksella. Johtoryhmä on operatiivisen tason dialogin ja päätöksenteon foorumi. Lisäksi maakuntaan on juuri valittu perhekeskuskoordinaattori, joka ryhtyy rakentamaan keskusten toimintaa yhteistyössä perhekeskusvastaavien ja sidosryhmien kanssa. 3 perhekeskusvastaavaa on parhaillaan haussa ja 3 vastaavaa haetaan seuraavassa aallossa. Hallintamalliin kuuluu luonnollisesti jokaisen toimijan ja toimielimen roolin yksityiskohtainen kuvaus, mutta niiden läpikäyntiin tämä aika tässä ei anna myöden. Johtamisen rakenne ja roolien kuvaukset tehtiin noin vuoden kestävässä prosessissa, joka kuten Maria-Kaisakin alkupuheenvuorossa viittasi, myös tämäkään prosessi ei ole ollut erityisen suoraviivainen, mutta se on ollut määrätietoinen ja sitouttava.
Joku saattaa kommentoida, ja maakunnassammekin on ehkä kommentoinutkin, että miksi rakentaa tällaisia hallintokuvioita. Aika harva näin on ihmetellyt, mutta muutama kuitenkin. Näen, että juuri siksi, että aikaa LAPE-hankkeelle on ollut niin vähän, tämän rakenteen ja siihen liittyvien selitysosien, eli roolien kuvaukset ja vastuiden ja velvollisuuksien jako on ollut ensiarvoisen tärkeää ja ykköskiireellistä. Tällä rakenteella ja näillä rooleilla me paalutamme sen, että on olemassa yhteinen ymmärrys ja konsensus siitä, miten toimintaa viedään eteenpäin. Tämän rakenteen vastuujaon perusteella meillä on olemassa tahot ja ihmiset, joille me siirrämme vastuun hanketyöstä eteenpäin. Tähän pääseminen on ollut yhteistyön tulos. Meidän kehittämistyötämme tähän suuntaan on tukenut ensinnäkin selkeästi se, että Päijät-Hämeessä on jo kuntarajat ylittävä sote-toimija ja siellä sitoutuneet johtajat ja tekijät. Toinen merkittävä tukirakenne on seudullinen sivistystoimen ohjausryhmä, jossa maakunnan kaikkien kuntien sivistysjohto tekee päätöksiä ja linjauksia ja tuottaa merkittävää synergiaetua. Syntyy maakunnallinen näky yhtä aikaa kuntien erityispiirteiden esilläolon kanssa. Kolmantena asiana on ollut valtakunnallinen ohjaus. Perhekeskustoimintamallin kansallinen tuki on ollut asiantuntevaa ja se on ollut käytettävissä niin sanotusti online. Neljäs tunnistettava yhteistyön tuki on ollut järjestöt ja yhteistyö seurakuntien kanssa prosessien fasilitoinnista lähtien. Viidentenä asiana, jonka haluan tässä kohtaa mainita, on helmikuussa julkaistu yhdyspintaraportti, joka on tuonut taustoitusta ja näkemyksiä ajattelun ja kehittämisen tueksi. Yhdyspintaraportista on poimittu myös nimi johtamismallillemme hallinnan verkosto johtavan organisaation mallilla. Ajattelen, että perhekeskustoimintamallimme johtamisen rakenne, kuten se on tässä kuvattu, ei pelasta meitä sudenkuopilta, joita mahdollisesti tulevaisuudessa häämöttää. Perhekeskuksen johtamisen rakenne varmasti elää tulevaisuudessa, mutta se on jatkossakin verkostomainen ja siinä tulee olemaan linjajohtamista ja horisontaalista koordinaatiota. Kyse on yhden tyyppisestä matriisiorganisaatiosta, jollaisen vahvuudet, mutta myös heikkoudet on tunnettuja. Eli meidän kannattaa olla rehellisiä siinä, että on odotettavissa konflikteja, jos rooleista ja resursseista ei ole tarkkaan ennakkoon sovittu ja jos ei olisi olemassa foorumeja ja keinoja asioista sopimiseen ja konfliktien ratkaisuun. Olemme näillä potentiaalisia karikoita yrittäneet mallissamme ennakoida, mutta arjessa asiat voivat mutkistua pahemmankin kerran, koska resurssit on aina kuitenkin niukat. Perhekeskustoimintamallin johtamisessa voi hyödyntää systeemistä ajattelua ja malleja. Tämän hallintomallin rakentaminen ja koko perhekeskustoimintamallin kehittäminen on ollut eräänlainen laboratorio tässä vaadittavalle johtamiselle. Systeeminen viitekehys tarjoaa haastavien kokonaisuuksien hallintaan tarvittavaa ajatuksellista tukea. Ratkaisevan tärkeää on myös se, miten saadaan osaaminen ja lupa päätöksentekoon asiakastyön etulinjaan. Perhekeskustoiminta ei tuo haluttuja vaikutuksia ja tehoja, jos päätöksenteko on kierrätettävä kovin kaukaa. Asiakkaiden parhaaksi tehtävät päätökset pitäisi voida tehdä joustavasti ja nopeasti arjessa. Tähän suuntaan vie myös se, että meillä on asiakastyössä koko ajan entistä koulutetumpaa ja asiantuntevampaa väkeä. Tulevaisuuden Päijät-Häme perhekeskustoiminnan osalta näyttääkin tältä. Kiitos. Kiitos Tuija. Siellä on miten mä sanoisin, edelläkävijöitä, mutta siellä on muutama muukin maakunta, joka on edelläkävijöitä ja toiset ovat saaneet työnsä hyvään alkuun myös tältä osilta kyllä. Sitten oikeastaan mä ajattelen, että tämä johtaminen, koordinaatio,
Mutta sitten onko se kysymys on vielä se osaaminen. Eli kuinka minä osaan tehdä asiakastyötä, kuinka minä osaan tavallaan tehdä toisen niin kuin työntekijän kanssa työtä ja kuinka minä osaan johtaa. Eli mä ajattelin, että Minna, tuletko sä vähän valaisemaan meille tämä johtamisasiaa tuolta Pohjois-Savossa, te olette askeltaneet sen kanssa hyvin vahvasti eteenpäin. Ole hyvä. Kiitoksia. Osaaminen on se avain siihen onnistumiseen ja me ollaan Pohjois-Savossa sitten pohdittu tämän koko toimintaprosessin myötä perhekeskustoimintamallia siellä rakennettu ja kehitetty, niin pohdittu sitä, että minkälaisista ulottuvuuksista, mistä se osaaminen liittyy, että mitä tarvitaan niin kuin siinä osaamisen puolella, jotta se perhekeskustoimintamalli saadaan toimimaan kunnolla. Ja ollaan tunnistettu sitten nämä tämmöiset 4 keskeistä tämmöistä osaamiseen liittyvää ulottuvuutta, jotka on ajateltu, että jotka ainakin pitäisi olla kunnossa, jotta se onnistuminen on mahdollista. Ja nämä 4 ulottuvuutta on osaamisen vahvistamisen ulottuvuus, osaamisen johtamisen ulottuvuus, osaamisen hyödyntämisen ulottuvuus ja osaamisen tunnistaminen. Tähän osaamisen vahvistamiseen liittyy tietysti se, että tunnistetaan sieltä käytännön toimijoista niitä avainhenkilöitä, jotka on keskeisiä tämän perhekeskustoimintamallin edistämiseksi ja käyttöönoton kannalta. Ja keskeisiä tämmöisiä osaamiseen vahvistamiseen liittyviä ulottuvuuksia niin kuin perhekeskustoimintamallin liittyen on tunnistettu monitoimijuus, näihin perhekeskuksen tehtäviin liittyvien sisältöihin liittyvä osaaminen, menetelmällinen osaaminen ja tietysti myöskin lakiin liittyvä osaaminen. Että nämä on semmoisia keskeisiä, mitä tässä osaamisen vahvistamisen osuudessa on tunnistettu. Avainhenkilöiden lisäksi on myöskin valmennettu ja vahvistettu johtamisen osaamista, yhteensovittavan johtamisen osaamista ja sitten henkilöstön, niin kuin henkilöstön laajempaa osaamista. Mutta on hirveän tärkeää miettiä, kun tätä osaamisen vahvistamista pohditaan, että kenelle mitä, minkälaisiin sisällöin ja miten se osaamisen vahvistaminen tehdään. Osalle kohdennetummin, osalle yleisemmin. Se, miten meillä Pohjois-Savossa lähdettiin tätä kaikkien työntekijöiden ja toimijoiden ymmärrystä vahvistamaan, niin oli tämmöistä, käytettiin tämmöisiä perhekeskus tutuksi työntekijöille koulutustilaisuuksia, joita pidettiin Pohjois-Savossa yhteensä 7. Ne toteutettiin samantyyllisellä sisällöllä, mutta että alueittain oli sitten erilaisia painotuksia siitä, että minkälaisia käytäntöjä sitten konkreettisesti siellä kullakin, hyviä käytäntöjä siellä kullakin alueella näihin liittyen on ollut. Että hyvin niin kuin eritasoisesti tätä osaamisen vahvistamista on toteutettu. Haaste siellä on se, että miten arvioidaan sitä, että nämä on vaikuttavia oikeasti ja näillä saadaan sitä osaamisen vahvistamista aikaiseksi. No vielä lisäksi se, että osataan hyödyntää sitä osaamista. Että se ei riitä, että meillä on sitä osaamista, vaan pitää myös osata hyödyntää siellä yhteisöissä sitä osaamista. Se palvelujen yhteensovittaminen on yhtä kuin osaamisen hyödyntäminen ja osaamisen yhdistäminen asiakkaan elämäntilanteen hyväksi. Ja se ajatus siitä, että osaaminen liikkuu, ei asiakas. Eli se toinen näkökulma tähän osaamiseen on, että osataan hyödyntää sitä osaamista riittävästi. Se on avain siihen integraatioon ja siinä integraatiossa onnistumiseen. Kolmantena on, että tunnistetaan se osaaminen. Että sitä ei pystytä hyödyntämään sitä osaamista, jos sitä osaamista ei kyetä tunnistamaan. Mitä se siellä meidän työyksikössä on, mitä se on siellä meidän työyhteisössä, mitä se on siellä perhekeskuksessa. Tässä on nähty tosi hyviä kuvia vaikka niistä perhekeskuskokonaisuuksista ja talon muodoista ja näin. Mutta että se me tunnistetaan siellä ne palvelut, mutta tunnistetaanko me siellä palveluiden sisältä sen talon sisällä oleva osaaminen. Ja se on tosi tärkeää, yhtä lailla myöskin se, että sen arvioinnin tunnistaminen. Tämä on semmoinen asia, missä me ei ole vielä Pohjois-Savossa päästy kovin pitkälle tämän asian osalta, mutta että meillä on yksi koulu, joka lähtee nyt sitten tätä asiaa ihan konkreettisesti miettimään sen kouluyhteisön näkökulmasta, että kuinka he ihan oikeasti aidosti niin kuin pystyy laaja-alaisesti tunnistamaan sen resurssin, mikä siellä heidän kouluyhteisössä näiden lasten hyvinvoinnin edistämiseksi on käytettävissä.
Ja neljäntenä vielä se osaamisen johtaminen, eli pitää pystyä johtamaan sitä osaamista, sen osaamisen vahvistamista, osaamisen hyödyntämistä ja osaamisen tunnistamista, arviointia. Ja se on meillä nyt tällä hetkellä otettu huomioon tuolla yhteensovittavan johtamisen mallissa, jota on toteutettu, mutta se on siellä vielä hyvin yleisellä tasolla ja tältäkin osin tarvitaan sitä kehittämistä ja edelleen pohtimista, mitä se konkreettisesti tarkoittaa. Kiitos. Kiitos Minna. Maakunnat ovat nyt etenemässä eteenpäin ja on kehitetty erilaisia välineitä, esimerkiksi Etelä-Pohjanmaan perhekeskuskortti, on perhekeskusoppaita esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa. Äänekoskella hahmotetaan kokonaisuutta eteenpäin menemiseksi. Olette tässä edellä nyt kuulleet joitakin esimerkkejä tästä tosi isosta kokonaisuudesta ja siitä mahtavasta työstä, jota tässä on tehty. Ja maakunnat ovat edenneet tekemämme tiedustelun mukaan näiden kaikkien linjausten mukaisesti ja suunnassa, mutta työtä vielä riittää, mutta se jatkuu. Kiitos teille kaikille. Mutta sitten mennäänkin seuraavaan teemaan, ja se koskee perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen uudistamistyötä. Mitä tuloksia on saavutettu kansallisella tasolla ja mitä sitten hankkeiden tasolla, ja mikä on niiden yhteys sitten opetus- ja kulttuuriministeriön kaikkeen tähän muuhun kehittämistyöhön? Nyt otetaan siitä selvää, ja projektipäällikkö Katja Väripakka, hyvää huomenta. Huomenta. Sinä kerrot muutaman sanan jälleen kokonaisuudesta ja sitten saadaan lisää vieraita tähän lavalle. On tehty tosi monia toimenpiteitä perusopetukseen, varhaiskasvatukseen, muun muassa oppilashuoltoon, mutta mikä on ollut se iso tavoite? No, isona tavoitteena on varmasti ollut se, että on keskitytty ensinnäkin siihen, että miten varhaiskasvatuksessa, koulussa ja oppilaitoksissa tuetaan lasten ja nuorten hyvinvointia. Ja suurena tavoitteena koko LAPE-kehittämisen mukaisesti painopisteen siirto ennaltaehkäiseviin palveluihin. Ja lähtökohtana on ollut se, että se tuki, apu ja hoito tuodaan sinne lähiympäristöihin, lasten ja nuorten lähiympäristöihin, varhaiskasvatukseen, kouluun ja oppilaitoksiin. Ja tietysti lapsi, nuori ja perhelähtöiset opiskeluhuoltopalvelut ja ylipäänsä toimintakulttuuri on isona tavoitteena, ja myös ammattilaisten osaamisen uudistaminen ja sähköisten palvelujen kehittäminen. Tosi monia asioita on tehty, mutta pystytkö antamaan pari esimerkkiä siitä, että mitä konkreettisesti on alettu tehdä toisin? No kyllä, ja hyvin laajasti. Laajasti on tehty. Tässä kokonaisuudessa on ollut mukana yhteensä 11 maakunnallista hanketta ja pääkaupunkiseudun hanke. Ja näissä hankkeissa on tehty hyvin laaja-alaisesti hyvää työtä. Ja tässä kokonaisuudessa yhteistyössä THL:n ja OPH:n opetushallituksen kanssa kierrettiin syyskuussa kaikki hankkeet. Ja se kierros oli erittäin valaiseva ja mielenkiintoinen. Ja kuulimme siellä sitä hyvää työtä, mitä hankkeissa on tehty. Ehkä sieltä nousee ensinnäkin sivistystoimen ja soten ammattilaisten yhteistyön tiivistyminen erittäin tärkeänä tekijänä, ja se että sote-palvelut ja ammattilaiset jalkautuu varhaiskasvatukseen ja kouluun, on esimerkiksi malleja perhetyön jalkautumisesta varhaiskasvatukseen. Ja koulunuorisotyötä on kehitetty, esimerkiksi jokaisella yläkoululla on koulunuorisotyöntekijöitä siellä, missä ne nuoret viettävät suurimman osan päivästään. Ja opiskeluhuoltoryhmien hyviä toimintamalleja on kehitetty laajasti. Yksi osallisuutta lisäävä on esimerkiksi sellainen malli, missä koko opiskeluhuoltoryhmä jalkautuu luokkiin erittäin hyvänä esimerkkinä. Ja sen lisäksi on tietysti vahvistettu tunne- ja vuorovaikutustaitoja ja pyritty ehkäisemään kiusaamista, niin kuin tässä hyvässä edellisessä tietopohjan esityksessä käytiin läpi.
on pyritty edistämään tasapuolisia harrastusmahdollisuuksia, tuomaan niitä harrastuksia tasapuolisesti kaikille lapsille ja nuorille, joko koulupäivän yhteyteen tai koulupäivän läheisyyteen, ja ylipäänsä vahvistamaan sitä osallisuutta ja yhteisöllisyyttä lasten ja nuorten arkiympäristöissä, mikä myös on todettu yhdeksi hyvinvoinnin näistä juurisyistä. Nimenomaan, että siellä missä koulussa esimerkiksi nuoret on, niin sinne on tuotu lähemmäksi niitä palveluita. Ja tähän liittyy ehkä semmoinen huoli, mitä on joillakin opettajilla ollut, koska tiedetään, että myös opettajat monien ammattilaisten tavoin ovat aika kuormitettuja, niin he ovat ajatelleet, että tuleeko heille lisää nyt tehtäviä, mutta mitä vastaat tähän, vai voisiko tämä pikemminkin helpottaa heitä? No kyllä näin, että Lapen ajatuksena ei ole ollut se, että opettajille tuodaan lisätehtäviä heidän omien perustehtäviensä lisäksi, vaan juurikin tiivistää ja vahvistaa tätä eri ammattilaisten ja eri toimijoiden yhteistyötä. Ja kyllä mä ajattelen niin, että jos sote-ammattilaisten tuki ja yhteistyö opettajien kanssa saadaan entistä toimivammaksi ja sitä kautta lasten ja nuorten hyvinvointi paranee, niin myös se helpottaa opettajien työtä ja keskittymistä siihen omaan perustehtävään. Hyvä, että tämäkin on sanottu ääneen. No sitten nämä OKM muut toimet ja yhtäläisyys niihin. Ainakin tässä on rinnalla kulkenut tämä tasa-arvovisio. Niin pystytkö antamaan vielä esimerkin, vähän selventämään tätä näiden kahden yhteyttä? No joo, LAPE-työ on tosiaankin, sillä on vahva yhteys OKM:n muuhun kehittämistyöhön, ja niin LAPEssa kuin tasa-arvoisen peruskoulun sitoumuksessa molemmissa on ollut ydinviestinä hyvinvoiva lapsi oppii. Eli molemmat tarvitsevat toisiaan, hyvinvoinnin edellytyksenä on oppiminen ja toisin päin. Ja tässä juurikin viime viikolla tai pari viikkoa sitten julkistettiin tämän tasa-arvoisen peruskoulun sitoumuksen tiivistetyt tavoitteet, ja siellä yhtenä tavoitteena on koulu hyvinvoinnin edistäjänä, johtamisen ja osaamisen kehittämisen ja pitkäjänteisen kehittämisen ja rahoituksen ja opetussuunnitelmien toimeenpanon tuen ja yksilöllisten oppimispolkujen ohessa. Ja tässä tasa-arvoisen peruskoulun sitoumuksessa on lapsi, nuori ja perhelähtöisyys ollut hyvin vahvasti mukana. Siellä on kehitetty ja ajatellaan, että hyvinvoiva kasvuyhteisö tarkoittaa sitä, että lapsen hyvä arki edesauttaa myös sitä oppimista. Ja vanhemmilla on siinä oma vastuullinen roolinsa. He toteuttavat sitä omaa vastuullista vanhemmuuttaan ja tehdään yhteistyötä koulun kanssa. Ja myös tällä oppimisen tuella, ennakoivalla oppimisen tuella on erittäin merkittävä osuus lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämisessä. No Katja, vielä lopuksi, ennen kuin pyydetään tänne muita ihmisiä mukaan, niin sinun semmoinen henkilökohtainen joku nosto, joku asia, mikä sinusta on ollut se semmoinen tosi tärkeä asia? No kyllä mun mielestä hyvin tärkeä asia on tämä sivistystoimen ja soten yhteistyön tiivistäminen kaikilla tasoilla, niin täällä kansallisella tasolla kuin sitten maakunnallisten hankkeiden tasolla. Ja nostasin kyllä myös sitten tämän osallisuuden ja yhteisöllisyyden kehittämisen isona tavoitteena. Joku kolmas mulla vielä. Vielä oli, niin joo, koulutusten järjestäminen, että koulutuksia on järjestetty niin kansallisella tasolla, mutta erittäin paljon myös tuolla maakunnallisten hankkeiden tasolla, eli siihen niin kuin osaamistarpeisiin vastaamiseen, että se on näyttäytynyt aika onnistuneena, että muun muassa THL, OPH ja AVIT kiersivät ja kouluttivat opiskeluhuoltoon liittyen, ja se koulutuskierros todettiin erittäin tarpeelliseksi ja onnistuneeksi. Me annetaan Katjalle isot aplodit kovasta työuurastuksesta. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos.
Ja sitten pyytäisin ystävällisesti syvemmälle menevien puheenvuorojen pitäjiä tässä osiossa tänne eteen. Ensinnäkin hankeagentit Sari Välimaa ja Pekka Kuru. He tulevat hetken kuluttua kertomaan päiväkodista ja koulusta. Varsinais-Suomen LAPE-hankkeesta tulkaa peremmälle vaan. Sitten pyytäisin saman tien tänne myös Mannerheimin lastensuojeluliitosta ohjelmanjohtaja Marie Rautava. Ja sitten myös opiskelija Jere Huotari, NACS, nuorten ääni Keski-Suomessa, osallisuudesta nimenomaan kertomaan sitten omat huomionsa. Niin, voitaisiin vaikka tehdä niin, että voitte pidätte esityksenne, Marie. Me voidaan muut istuskella tässä ja nauttia sitten tästä, mitä saadaan kuulla. Hyvää aamupäivää. Mä olen Välimaan Sari ja tulen tuolta Varsinais-Suomen LAPE muutosohjelmasta lupa auttaa hankkeesta. Ja tässä mukana on kollegani Pekka Kuru. Ja nyt me kerrotaan teille tiivistetysti, että mitä Varsinais-Suomessa on nyt kehitetty tässä LAPE-kauden aikana liittyen päiväkoti- ja koulukontekstiin. Me lähdettiin miettimään, mä itse tulen tuolta sivistystoimen kentältä ja toimin siellä perusopetuksessa rehtorina. Ja mietin, kun tulin syksyllä reilu vuosi sitten rakentamaan tätä omaa työnkuvaa, niin mietin, että mikä tässä on se keskeinen juttu, kun päivittäin toimin lasten ja perheiden kanssa omassa työssä. Ja siitä lähti sitten ajatus eteenpäin ja mulla oli huikea tilaisuus jotenkin toimia yhdyspinnoilla. Käydä niitä keskusteluja sote-kollegoiden kanssa, joilla oli huima osaaminen omalla alueellaan. Ja mietin, että miten tämä kaikki osaaminen ja tämä vuorovaikutus voitaisiin hyödyntää ja tuoda sinne koulumaailmaan ja yhtä lailla sitten varhaiskasvatukseen, unohtamatta toista astetta. Ja siitä syntyi sitten tällainen ikään kuin kokonaisuus. Tässä on tavallaan yhdellä kuvalla koitettu nyt ilmentää sitä, että mistä tässä meidän ajattelussa on kysymys, että minkälaisia elementtejä siihen toimintakulttuurin muutokseen tarvitaan. Ja tuolla noissa pylpyröissä lukee sitten niitä asioita, joiden äärellä ollaan tehty työtä. Isona asiana siellä on johtaminen, systeemisyys, ne yhdyspinnat, palveluohjaus ja palveluverkko, osallisuuden teema, kodin ja koulun yhteistyön kehittäminen, sellainen tulevaisuusorientaatio ja huomioidaan myös tämä yksinäisyyden ja syrjäytymisen ehkäisy. Eli kaikki tämä on sitä hyvinvointityötä, jota voidaan hirmuisen päivittäin ja aktiivisesti tehdä tuolla varhaiskasvatuksessa ja koulun maailmassa. Ja nyt mä antaisin Pekalle tähän puheenvuoron tässä välissä. Kiitoksia. Muutamalla sanalla taustoista, jotka liittyy tämän ohjelman ja tämän sisällön rakentumiseen. Silloin kun koulujen opetussuunnitelman uudistusprosessi oli meneillään, niin Satakunnasta, Varsinais-Suomesta ja Keski-Suomesta lastensuojelun, koulun opetuksen, tutkimuksen ja kehittämisen toimijoita pohti sitä, että miten yhteisöllisyyttä ja hyvinvoinnin näkökulmaa pystyttäisiin liittämään vahvemmin osaksi sitä opetuksen kehittämistä ja sitä koulun arkea. LAPEn käynnistyessä ja niiden tavoitteiden julkistua, kun ne tuli tavallaan avoimeksi, niin oli selvästi tunnistettavissa, että nämä tavoitteet on täysin yhteneväiset ja erinomainen asia, että se keskustelu, joka oli lähtenyt sen opetussuunnitelmauudistuksen ja siihen liittyviä ratkaisuja ja mallintamisen ympärillä niin integroitu osaksi LAPE-yhteistyötä ja sitä kehittämistä. LAPE mainiolla tavalla niin kuin fasilitoi, loi mahdollisuuden sille, että sitä mitä oltiin tehty ja Suomessa on tehty sen saman tavoitteen eteen ja se, että miten se tavallaan antaa luvan toimia ja haastaa ja toisaalta antaa avaimia monien tilanteiden ja asioiden ympäristöjen
avaamiseen. Eli siinä kytkeytyy tavallaan se, mitä olemme jo tehneet ja mitä tämä uusi loikamahdollisuus tekee mahdolliseksi. Se, että meillä on varsin pirstaloitunut kehittämisen historia erilaisten projektien ja se haasteellisuus, että miten ne saadaan jakoon, miten ne saadaan kentälle sovellettavaksi ja käyttöön. Ja uskoisin, että LAPE tällä hetkellä on niin kuin avannut sen mahdollisuuden, että me pystytään hyödyntämään ja arvostamaan sitä kehittämistyötä järjestöissä, kunnissa, erilaisissa toimintaympäristöissä ja luomaan niistä uudenlaisia kokonaisuuksia. Toisaalta se on haastanut meitä ja toisaalta se kumppanuus, joka siinä on rakentunut, niin se luo ihan uuden voimavaran ja mahdollisuuden. Siis, että tunnistetaan toisten arvo, se merkitys, joka sillä työllä on, ja luodaan sille tila. Luodaan tila, jossa tämä erilainen kokemus, osaaminen, asiantuntijuus tässä päivässä ja siitä historiassa, missä me ollaan tehty, niin löytää toisensa. Se, että me pohditaan asiakasarvon tuottamista, me pohditaan asiakaslähtöistä systeemistä asiakastyötä. Nyt näissä aamupuheenvuoroissa on tullut esille se, että monet näistä meidän kehittämisteemoista ja toimenpiteistä ovat nojautuneet tähän systeemisyyteen. Ja se, että me tarvitaan systeeminen organisaatio ihan niiden samojen periaatteiden arvojen pohjalta, missä me ollaan rakentamassa asiakastyötä, joka perustuu luottamukseen ja siihen yhteiseen strategisen päämäärään, siihen yhteiseen asiakkaaseen, sitoutumiseen. Se, että me siinä samalla tuotetaan asiakkaalle se arvo, että me tuotamme sen arvon toinen toisillemme. Se, että se pitää sisällään kunnioituksen ja arvostuksen toinen toistamme työtä kohtaan, niin kuin meidän tulee tarkastella sitä suhteessa asiakkaaseen. Toisaalta siinä sisällä latautuu joku ajatus siitä, että me ollaan asiakkaita toinen toisillemme. Ja mä ajattelen niin, että se on pala palalta enemmän mahdollistunut, ja se seuraava loikka, jota olemme tänään ja huomenna aloittamassa, niin että se pitää sen sisällään, sen keskinäisen arvostuksen ja kunnioituksen. Ruoan harrastajana ja hyvän ruoan nauttijana niin on mielenkiinnon seurannut MasterChef Australia. Siis se, että ne mahdollistaa, että ne menestyvät ja ne tekevät loikan. Aivan huisia. Miten me luodaan, ei pelkästään tiimitasolla, ei pelkästään yksikkötasolla, vaan siinä kulttuurissa ja siinä muutoksessa, mitä me ollaan tehty, että me luodaan MasterChef. Se, että me iloitaan toistemme menestyksestä ja että minun tehtäväni on toimia niin, että sinä onnistut. Ja että kaikki toimivat niin, että sinä onnistut ja menestyt. Riippumatta siitä, mitä siiloja on ollut tai millaisia systeemejä me luodaan. Ja nämä on ollut osaltaan niin kuin taustalla siitä, että ollaan päästy siihen arkeen, mitä Sari on omassa työssään johtanut. Tässä on ikään kuin esillä nyt se visio, koska joskus on hyvä tulevaisuus muistella ennen kuin lähtee suunnittelemaan ja toteuttamaan. Mitä me halutaan, että tulevaisuudessa on ja miten asiat hoituu ja miten toimitaan? Tähän me ollaan koottu niitä ajatuksia ja näiden pohjalta on hirveän helppo ollut lähteä, kun tästä syntyy se yhteinen ymmärrys, että hei, tämä on se, mitä me yhdessä tavoitellaan ja tuonne me halutaan päästä. Niin löytyy yllättävän helpolla ja paljon vähemmällä puristuksella niitä askelmerkkejä sit kohti näitä toiveita ja visiota. Mä en nyt lue näitä läpi, nämä tulee sitten materiaalin mukana. Toimintakulttuurin muutos, mitä ollaan tekemässä, niin se perustuu näihin meille täällä salissa hyvin tuttuihin käsitteisiin. Eli systeemisyys olisi semmoinen läpileikkaava ajattelumalli. Dialogisuus tuo sen ajatusten jakamisen ja arvostuksen. Ratkaisukeskeisyys keskittyy tulevaisuuteen
Ja kun meillä on lapsi keskiössä, niin me huomataan, että kaikkien on helppo tuoda se oma osaamisensa siihen lapsen ympärille. Ja kaikesta tästä syntyy narratiivisuuden kautta se onnistunut kehittämistarina. Avainasemassa on johtaminen. Johtamistakin voidaan tarkastella useammasta tulokulmasta. Tässä on nyt olennaista, että ollaan tietoisia siitä, että mitä muutosjohtaminen tarkoittaa. Siitä on todella tärkeää käydä yhteisiä keskusteluja, koska meillä voi jokaisella olla erilainen tulkinta asiasta tai tavasta toteuttaa muutosta. Ja niin kuin aamulla kuultiin, niin meillä on valtavasti tietoa ja nyt sen hyödyntäminen olisi ensiarvoisen tärkeää, jotta me todellakin sen tiedon lisäksi mietitään ne prosessit, mitä me sen tiedon pohjalta sitten oikeasti tehdään. Ja kaikki tämä mahdollistuu, kun meillä on se systeeminen organisaatio. Ja yksi loistava tapa johtamisessa tuoda yhdyspintoja yhteen on myöskin koulutussuunnittelu. Eli me voidaan myöskin ylittää sektorirajat miettimällä asia pohjalta, että ketkä tähän koulutusfoorumiin olisi hyvä kutsua, jolloin syntyykin sitä yhteistä keskustelua ihan uusilla areenoilla. Ja tämä on se asia, joka toistuu. Tämä on ainakin minulle tämän 1,5 vuoden aikana avautunut ihan uudella tavalla, tämä systeemisyys. Eli se todellakin on asia, jota kannattaa keskustella, jota kannattaa pohtia yhdessä niin palveluissa lapsen ja perheen ympärillä kuin sitten eri toimijoiden kesken. Varsinais-Suomen LAPE on lähtenyt sillä tavalla liikkeelle, että me koottiin sivistystoimen johtoa yhteen ja ikään kuin kuultiin ensin, että minkälaisia tarpeita ja minkälaisia toiveita sieltä sivistyskentältäkin nousee. Ja sitten esitettiin kutsu periaatteella, että tule mukaan kehittämään maakuntaa varten. Kun kehität yhden hyvän mallin, voit saada monta sen lisäksi myöskin niin kuin kaupan mukana, tämmöinen win-win periaate. Ja 27 kunnasta tähän kokonaisuuteen me ollaan nyt saatu mukaan 18 kuntaa ja meillä on meneillään yli 25 pilottia. Ja pilotit on rekrytoitu mukaan 3 vuodeksi, että me nähtiin kanssa silloin jo alkuun, että LAPE-kausi on liian lyhyt, joten puhuttiin heti 3 vuoden yhteisestä kehittämisestä. No mitkä ne yhdyspinnat on? Meillä on siitä raportti ja tässä on jotenkin se keskeinen ydinviesti sieltä, eli siellä osaamisen täytyy jotenkin määrittyä uudelleen. Ei pelkästään oman joukkueen kesken, vaan nyt täytyy niin kuin miettiä koko pelikarttaa. Ja se, että tarvitaan tällainen palvelunohjauksellinen työote, tarvitaan kaikilta meiltä sitä ajattelua, että mitä me voidaan näissä kohtaamisissa edistää. Ikään kuin se lapsi siellä keskiössä. Mitä sinulle kuuluu, mitä tarvitset, miten voin auttaa, eikä pelkästään kohdentaa sitä lapselle ja perheelle, vaan myös sille työkaverille tai kollegalle toiselta hallinnon alalta. No nyt mä ihan lyhyesti esittelen näitä pilottisisältöjä sillä tavoin, että tämän kautta avautuisi, että minkälaisia palveluita me ollaan pilotoitu, minkälaisilla keinoilla ja menetelmillä, minkälaiset toimijat ovat olleet siinä mukana ja sitten, että mikä muuttuu. Sehän ikään kuin siellä visiossakin jo luki. Yksi tällainen yhdyspintojen iso asia on nyt miettiä tätä jalkautumista sinne lapsen arkeen, missä hän viettää päivän, ison osan päivää. Ja tässä kohtaa yksi tärkeä yhdyspinta on juuri päiväkodin ja koulun yhteistyökumppanina perhekeskus. Ja siellä meillä on piloteissa nyt jalkautuvaa perhetyötä, on ihmeelliset vuodet ohjelmaa, lapset puheeksi -menetelmän käyttöä ja luotsi -toimintaa, joka on tätä lähisuhdeväkivallan ehkäisytyötä ja liittyy hyvin vahvasti myös turvallisuuteen ja turvattomuuteen, joten se on niin kuin äärimmäisen hyvä asia, kun me mietitään yhteisöä, missä on ryhmiä ja siellä, missä ryhmä, siellä on ilmiö. Yhdyspintoja on myös tietysti päiväkoti, koulu ja koti, eli se hyvinvointityö yhdessä kodin kanssa. Meillä on tässä pilotteina kehitetty Family School -perheluokkamallitoimintaa, luokan hyvinvointisuunnitelmaa ja sitten sisukasta,
eli sijoitetun lapsen koulunkäynnin tukemisen mallia. Sosiaalipalvelut ja koulumaailma voivat tehdä yhdessä paljonkin niin ennaltaehkäisevissä kuin korjaavissa palveluissa. Ja tässäkin meillä on tuolla keskiössä nämä edellä mainitut pilotit, perheluokkamalli, lapset puheeksi ja sisukas. No sitten tämä yksinäisyys ja syrjäytymisen riski. Se on äärimmäisen iso asia, jota meidän tulee oikeasti niin kuin tarkastella niin, että miten me voidaan tehdä kaikki mahdolliset asiat ennalta, ettei tätä edes syntyisi. Ja tässä se yhteisöllisen opiskeluhuollon foorumi voi olla ihan keskeisen merkittävä, missä voidaan näitä asioita yhdessä miettiä. Sitten se voidaan viedä koulun tasolta tuonne luokan tasolle, miettiä näitä asioita luokan hyvinvointisuunnitelmaprosessissa. Voidaan ottaa mukaan avartti, harrastusohjelma, missä ikään kuin se lapsen kiinnostuksen kohde, kiinnostuksen niin kuin intressit, niin otetaankin keskiöön ja mietitään hänelle siitä polku eteenpäin. On liikkuva koulu, nuorisotoimi, kulttuuritoimi, liikuntatoimi, jotka voivat tässä asiassa hirmuisesti tuoda lisää osaamista ja yhdessä tekemistä tuonne päiväkotiin ja kouluun. Sitten me puhutaan lasten tulevaisuustaidoista ja osallisuudesta. Me ollaan näissä meidän piloteissa lähdetty viemään tällaisia sisältöjä nyt eteenpäin. Voidaan puhua kohtaamisesta, tapakasvatuksesta ja yhteisen ajan viettämisestä ruoan ääressä. Meillä on pilotti, jossa syödään yhdessä. Sitten me voidaan edistää lasten keskustelu- ja konfliktin ratkaisutaitoja. Ja tässä kohtaa me ollaan vahvasti viety sovittelun tematiikkaa eteenpäin. Erilaisin tavoin on olemassa mallit varhaiskasvatukseen, kouluun ja sitten aikuisjohtoiseen sovitteluun. Sitten voidaan ajatella, että tulevaisuustaitoa on lapselle myös tunnistaa omat voimavaransa ja vahvuutensa. Ja siihen meillä piloteissa on mukana positiivinen CV, Somebody, Empower Kids ja taitava luokka. Ja kuinka tärkeää on kuulluksi tuleminen ja vaikuttaminen. Ja tähän voisi hyvinkin sanoa, että pilotit luokan hyvinvointisuunnitelmasta tai yhteisöllisen opiskeluhuollon kehittämisestä ovat niin kuin todellakin tuovat vastauksia näihin asioihin. Me ollaan pilottien lisäksi Varsinais-Suomessa tarjottu myös laajasti koulutustukea niin toimijoille siellä koulussa ja varhaiskasvatuksessa kuin myös johdolle. Ja näitä koulutuksia me ollaan tehty erinäisten yhteistyötahojen kanssa. Sen lisäksi me ollaan koitettu tarjota sitä johtamisen tukea, eli meillä on ollut erilaisia foorumeita, joissa näitä asioita on viety eteenpäin. No mikäs meidän ajatus on, kun nyt LAPE-kausi päättyy ja tässä työ jatkuu? Meillä on ajatus siitä, että meidän yhteistyötahoja, tästä varmasti puuttuu tahoja, joita emme ole muistaneet tähän kirjata vielä, mutta meillä on se ajatus, että tähän yhteistyöhön liittyy kaikki Varsinais-Suomen 27 kuntaa. Ja me tehdään tätä sitten maakuntayhteistyönä myöskin Satakunta, joka nyt on ollut myös tämän kehittämiskokonaisuuden yhteistyökumppani. Ajatellaan laajasti, että miksei sitten koko Satakuntakin. Meillä on tässä hienoa yliopistotyötä. Me ollaan saatu valtavasti sieltä tukea ja yhdessä tekemisen ja ilon kokemuksia. Eli meillä on mukana Helsingin yliopisto ja Turun yliopisto. Ammattikorkeakouluista meillä on Satakunnan AMK ja Turku. Turun AMK, THL ja OPH ovat olleet tässä mukana, kuten myös Lounais-Suomen AVI. VIP-verkosto on myöskin äärimmäisen tärkeä elementti ollut tässä yhteistyössä. Ja meillä on sitten ajatus siitä, että minne me viedään tämä kaikki kehittämistyö, jotta se on jokaisen ulottuvilla. Ja tässä kohtaa sitten oppimaa tulee meidän yhteistyökumppanina tärkeään rooliin. Meillä on ollut ajatus, että meillä on oltava pilotteja sekä siihen yhteisölliseen opiskeluhuollon kehittämiseen, että myöskin sitten yksilölliseen opiskeluhuollon kehittämiseen. Ja tässä on nyt niitä sisältöjä, mitä kummallakin pilottisisältötarjottimella on ollut. Eli tässä oikeastaan on nyt lyhyt potpuri siitä, mitä Varsinais-Suomessa on tämän asian tiimoilta tehty nyt kuluneen LAPE-kauden aikana.
Kiitos Sari ja kiitos Pekka. Katson, täällä on viesti seinälle, on kirjoitettu oikein resepti teidän hieno esityksen perusteelta, että minkälainen on semmoinen kunnon lape soppa. Siinä on lämpimiä ajatuksia, rakkautta ja kaikkea muuta. Ja ehkä yksi asia, minkä kirjoitin ylös itse täältä, oli just, täällä on viesti seinällä kyllä nostettu esille tämä koulutussuunnittelun tärkeys, mutta just tämä systeemisyys, niin voitteko antaa ihan lyhyesti yhden vielä konkreettisen esimerkin siitä, miksi sitä tarvitaan? Meillä on kaikilla täällä salissa olevilla kokemus siitä, että miten me on puhuttu viimeisen 2 vuoden aikana siiloutumisesta ja sillä on pitkä historia olemassa. Me ollaan sellaisen haasteen ja tehtävän äärellä, jossa me ei kukaan toimijoina selvitä yksin. Ja silloin tavallaan, että meillä täytyy olla selkeä vahva strategia. Se erinomainen esitys, joka liittyy perhekeskuksien kehittämiseen ja siihen strategiseen niin kuin lähtökohtaan ja se puheenvuoro siitä johtamisesta ja osaamisen johtamista, se on mahdollista systeemisen ajattelun pohjalta systeemisessä organisaatiossa. Ja on hyvin todennäköistä, että me tullaan sillä toimintatavalla tekemään parempaa työtä ja enemmän hyötyä meidän asiakkaille. Ja viittaisin tämän systeemisyyden ja koulutuksen yhteyteen, että ne kokemukset, mitä meillä on ollut Varsinais-Suomessa, jossa ollaan laveasti haastettu sillä koulutuksella, niillä sisällöillä ja teorioilla, niin se heijastuu ja se on johtanut siihen, että sen systeemisen asiakastyökeskustelun ympärillä ja sen osaamisen ja yhteisen ymmärryksen rakentumisen myötä on lähtenyt muodostumaan systeemistä toimintatapaa kunnissa ja kuntien välillä. Ja se on palaute, joka on tullut sieltä kentältä, se on palaute, joka on tullut meidän kouluttajilta ja asiantuntijoilta. Ja kaikki toimet, jotka mahdollistaa sitä yhteistä keskustelua ja pohtimista eri koulutuskuvioiden kautta, ajatellen seuraavaa 2 vuotta, niin se tulee olemaan merkittävä niin kuin investointi ja sen vaikutukset tähän kulttuurimuutokseen. Ja kaikki se, mikä systeemisyyden ympärillä nyt on tapahtumassa, niin on viemässä. Ja nyt tavallaan on se johtamisen vuoro. Onpa tosi kiinnostavaa. Hyvä, että nostitte sen. Hei, jos haluatte, niin tulkaa tänne. Ties vaikka Jeren kommenttipuheenvuorossa tulee jotakin kysymyksiä tai muuten esille. Mutta Marie Rautava, ohjelmanjohtaja Mannerheimin Lastensuojeluliitosta, on sinun vuorosi ja on kiinnostavaa saada kuulla nyt, mitä on lapsi- ja nuorilähtöisyys opiskeluhuollon palveluissa? Joo, hei vaan kaikille minunkin puolestani. Miksi lapsi- ja nuorisolähtöisyyttä tulisi nyt opiskeluhuollon palveluissa kehittää? Tuon teille Mannerheimin Lastensuojeluliiton lasten ja nuorten puhelimen viestejä siitä, miltä palvelut näyttävät lasten ja nuorten silmin. Meillä on puhelin, kirjepalvelu ja chatti ja vastaanotamme vuosittain yli 20 000 yhteydenottoa. Enemmän on yrityksiä kuin pystymme ottamaan vastaan. Ja me saamme lasten omin sanoin kuvauksia siitä, miten he ovat palvelut kokeneet. Kenelle ja missä tällaisista asioista voi puhua? Mihin mut viedään, jos mä kerron? Mun kaverit voi nähdä, että meen hakee apua ja sit leimaudun. Jokainen ääneen sanottu sana pelottaa ja ahdistaa. Siksi tää kirjoittaminen on niin paljon helpompaa. Pahinta on sellaisen työntekijöiden vastaanotolla, joiden silmissä oikein huokuu väsymys ja tyytymättömyys. Mun ympärillä on monenlaisia työntekijöitä, mutta en ole kenellekään sanonut tästä tilanteesta. Kukaan niistä ei tiedä. Näissä tulee esiin se, että lapset ja nuoret eivät oikein tunne palveluja, sitä mistä voisi saada apua, millaista. Työntekijöiden työnkuvat eivät ole heille selviä. On myös huolta siitä, että mitä tapahtuu, jos kertoo. Aivan samalla tavalla kuin kaikki tukea tarvitsevat vanhemmat eivät kerro huolistaan, eivät välttämättä lapsetkaan.
Kohtaamisen tavat ovat usein aikuislähtöisiä. Ei ole helppo ääneen täysin vieraalle ihmiselle lyhyessä ajassa kertoa oma elämän tarina. Ja valitettavasti lapset ja nuoret myös aistivat työntekijöiden tilanteita. Sen lisäksi, että he voivat kokea työntekijöille kiinnostunut, niin he ovat kuulleet myös sen, että Suomessa on resurssipula ja työntekijät ovat kovin kiireisiä. Meille tulee yhteydenotto, jossa he arvioivat, pohtivat, onko minun huoleni riittävän iso, kun siellä on varmasti monia, jotka tarvitsisivat enemmän apua. He eivät halua aina edes kuormittaa työntekijöitä omilla huolillaan. Ja valitettavasti on myös lapsia, joiden ympärillä todella pyörii useampi ammattilainen, mutta he eivät ole saaneet kerrottua asioitaan. Mutta totta kai on myös paljon hyviä kokemuksia ja kohtaamisia. Meille tietenkin se valtaosa, mikä meille ottaa yhteyttä, niin kertoo sitten niistä ikävimmistä tilanteista. No, mitä asialle voisi tehdä? Mitä tarvitaan? Mannerheimin lastensuojelun liitto lähti muutama vuosi sitten yhdessä opetushallituksen kanssa miettimään, miten yhdessä opiskeluhuollon ammattilaisten kanssa voitaisiin tätä kohtaamista ja palvelujen saavutettavuutta kehittää. Ja järjestimme eri puolilla maata koulutusprosesseja, joihin osallistui terveydenhoitajia, koulukuraattoria, psykologia, erityisopettajia ja muuta koulujen opiskeluhuollon henkilöstöä. Ja heidän kanssaan käytyjen keskustelujen pohjalta syntyi ikään kuin viitekehys, jota kautta yksittäinen työntekijä tai opiskeluhuollon ammattilaiset yhdessä voisivat miettiä, että millä tavalla lapset ja nuoret saisivat apua, millä tavalla he uskaltaisivat hakea apua ja miten he kokisivat tulevansa kuulluiksi ja autetuiksi paremmin. Ja tässä keskeinen asia on tuttuus, se, että tiedetään, että on olemassa apua ja millaista apua. Ideaalihan olisi, jos nämä koulun tai oppilaitoksen työntekijät olisivat lapsille ihan henkilöinäkin tuttuja. Lapsihan ei hae apua palveluista, vaan hän kohtaa ihmisiä. Toinen asia on kynnyksettömyys. Sekin voi olla ideaali, mutta jos sitä saisi hiottua mahdollisimman matalaksi sitä kynnystä, ettei siihen ainakaan kompastuisi. Sitten on osallisuus, että voi kokea siinä kohtaamistilanteessa olevansa täysivaltainen, jolla on sanottavaa ja jota kuullaan ja joka voi vaikuttaa omiin asioihinsa. Palaute, kysytään. Onko tämä nyt se tapa, joka sinun kohdallasi toimii? Miten haluat, että autan sinua? Oliko tästä apua? Ja sitten kaiken keskiössä on tämä luottamus. Jotta voi kokea tulevansa kohdatuksi, kuulluksi, autetuksi, täytyy voida luottaa siihen, että saa apua. Täytyy voida luottaa siihen ihmiseen. Ja perustana on tietenkin koulun toimintakulttuuri. Miten tärkeänä pidetään oppilaiden hyvinvointia, miten arvotetaan opiskeluhuoltoa ja opiskeluhuollon sujuvat selkeät työprosessit. Kun lähdetään kehittämään, niin voidaan lähteä näitä opiskeluhuollon palveluja ja niiden lapsi- ja nuorisolähtöisyyttä miettimään näiden muutamien kysymysten kautta. Miten lapset ja nuoret saavat tietoa koulun ammattilaisten toiminnasta? Miten ikävaihe on huomioitu kertomisen tavoissa? Onko se kieli, millä me puhumme tai millä me kuvaamme toimintaamme sellaista, että eri-ikäiset lapset ymmärtävät, mistä on kysymys? Opiskeluhuolto ei sanana ole ehkä kauhean selvä, ei välttämättä edes vanhemmille. Miten matala kynnys tai mieluiten kynnyksettömyys on ensikontaktiin, että saa edes yhteyden johonkin koulun ammattilaiseen?
Yksi asia on esimerkiksi se, että miten helppo on mennä ammattilaisen luo, miten hän on saatavilla ja onko se mahdollista ilman, että koko koulu näkee, että nyt minä kävelen sen koulukuraattorin luo. Ja erityisesti, miten rakennetaan luottamusta ja toivoa lapseen. Miten valetaan uskoa siihen, että näinkin vaikeassa tilanteessa apua löytyy ja tulevaisuus on hyvä. Ja miten lapset ja nuoret saavat vaikuttaa kohtaamisen tapoihin ja ylipäänsä palveluihin? Millä tavalla huomioidaan se, että jollekin lapselle on helpompi kirjoittaa tai piirtää niistä pulmistaan, tai joskus voi olla helpompi jutella, jos lähdetään kävelylle ja ollaan jossain muualla kuin siellä toimistohuoneessa? Ja miten toimintaa arvioidaan? Kerätäänkö palautetta, hyödynnetäänkö sitä palautetta ja annetaanko lapsille ja nuorille ja toivottavasti myös vanhemmille palautetta siitä, että mitä tällä palautteella nyt tehdään. Ja nyt haluan markkinoida vähän. Meillä on yhteistyössä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen, opetushallituksen ja Mannerheimin lastensuojeluliiton kanssa tekeillä ja hyvin pitkällä opas otsikolla Kohtaaminen keskiössä, lapsi- ja nuorilähtöisyys opiskeluhuollon palveluissa. Ja tämä opas on tarkoitettu koulukuraattorien, psykologien, terveydenhoitajien, lääkärien, mutta myös muiden lasten ja nuorten kanssa toimivien ammattilaisten työn tueksi. Se ilmestyy alkuvuodesta 2019 THL:n ohjaussarjassa ja on saatavilla myös verkossa. Ja opas sisältää lasten ja nuorten viestejä ammattilaisille, toiveita siitä, miten he haluaisivat tulla kohdatuksi. Sitten siellä on opiskeluhuollon työntekijöiden kehittämisideoita, jotka syntyivät meidän koulutusprosessin aikana. Siellä on esimerkkejä onnistuneista kohtaamisista, eli opiskeluhuollon ammattilaiset ovat kirjoittaneet siitä, että mitkä tekijät ovat vaikuttaneet siihen, että he ovat kokeneet voineensa auttaa lasta tai nuorta. Sitten siellä on lapsiystävällisen kohtaamisen tarkistuslista, jota voi hyödyntää oman työn kehittämisessä. Sitten siellä on myös asiaa siitä, miten rakennetaan luottamusta lapseen ja vanhempiin. Ja lopuksi lapsen oikeuksien sopimuksen toteuttamisesta opiskeluhuollon arjessa. Näytän teille vielä esimerkkinä tämän lapsiystävällisen kohtaamisen tarkistuslistan. Se on syntynyt Mannerheimin lastensuojeluliiton ja lapsiasiavaltuutetun yhteistyönä muutamia vuosia sitten. Ja testasimme tätä meidän opiskeluhuollon työntekijöiden koulutuksessa, jonka nimi oli muuten lapsen ja nuoren kohtaaminen oppilashuollossa. Ja he kävivät tätä läpi ja totesivat, että tämä on kyllä hyödyllinen tarkistuslista miettiä omaa työtä ja sen kehittämisen kohteita. Siinä meidän listassa, joka on ihan 2 sivua ja löytyy myös netistä, niin siinä on avattu jokaista näitä kohtaa, että miten niitä voidaan käytännössä toteuttaa. Koska tärkeää on, että on myös konkreettisia työkaluja, miten sitä työtä kehitetään. Ja siihen me tällä oppaallamme haluamme vastata. Kiitos. Kiitos Marie, todella paljon, tosi pysäyttävää asiaa joka sana. Mutta sitten me saadaan kuulla, mitä mieltä tuntee itsensä niin ihanan keski-ikäiseksi, mikä on ihan loistava ikä myös, mutta että mitä mieltä opiskelija on sitten, miten nuorten ääntä kuullaan paremmin. Ja Jere Huotari on mukana Nuorten ääni Keski-Suomessa vaikuttajaryhmässä, joka tekee tätä työtä, edistää nuorten osallisuutta ja vaikuttamista koko maakunnan alueella. Jere, ole hyvä. Jes, mä oon siis Jere Huotari, opiskelija Jyväskylästä.
Ja mä oon siis tällä hetkellä tosiaan töissä Nuorten Keski-Suomi ry:ssä ja on ollut sitä ennen monta vuotta mukana siellä vaikuttajanuorena. Ja nämä edelliset puheenvuorot ja varsinkin tämä MLL:n opas, niin kuulostaa kyllä ihan erinomaiselta liittyen ikään kuin siihen, että mitä siellä esimerkiksi omassa koulussa tai ylipäätään Keski-Suomessa tai siellä toimintaympäristössä kuulee. Aika paljon ollaan esimerkiksi tällä maakunnallisesti ja sitten myös meidän oman kunnan nuorisovaltuuston kanssa kierrelty kouluissa ja luokissa. Ja sitten me aina kysellään, että no mitä mieltä te olette näistä palveluista ja mitä kaikkea löytyykään ja näin ikään. Ja aika usein, melkein niin kuin joka kerta joka luokassa, niin vastaus esimerkiksi tämmöisestä niin kuin mielenterveyspalveluista siellä koulussa on se, että no kyllä me tietää, että semmoisia on, mutta on siinä vähän semmoinen kynnys mennä sinne. Ja sitten me ollaan mietitty ikään kuin, että mikä se kynnys sitten on, että miksi sinne nyt ei sitten voisi mennä. Niin aika usein se vaan on se, että sitten se ei ole tuttu. Esimerkiksi mitä semmoinen sana, suomen kielen sana kuin kuraattori tarkoittaa noin niin kuin käytännössä, niin ei se ole mitenkään välttämättä selkeää, niin kuin tuli tässä esiinkin. Ja niin kauan, kun ne opiskelijahuollon henkilöt ei ole millään tavalla läsnä siinä opiskelijoiden arjessa, niin kauan siinä on joku kynnys mennä sinne. Että jos sä et yhtään tiedä, mitä ne henkilöt, miltä ne henkilöt näyttää tai että keitä ne on, niin kauan siinä on vähän joku semmoinen kynnys siinä on sitten tosiasiassa hakeutua niihin palveluihin. Sitten tuossa oli yksi semmoinen kommentti näissä MLL-viesteissä, että mihin minut viedään, jos mä kerron, kun mä haluan itse päättää niistä mun asioista. Ja tämä tulee aika hyvin ilmi, kun puhuu esimerkiksi niiden tyyppien kanssa, ketkä asuu samassa paikassa, kun mä pikkusen äsken tuossa juksasin, että mä en ole Jyväskylästä, vaan Laukaasta Lievestuoreelta, 30 kilometriä Jyväskylästä Kuopioon päin. Ja sitten keskustelee tai on noussut esimerkiksi ilmi semmoinen asia, että jos menee kouluterveydenhuoltoon ja sieltä haluaa jotain apua esimerkiksi, niin sitten ei ole ihan varmaa, että pystyykö olla siellä, vai voi käyttää Jyväskylän kaupungin palveluita, vai pitääkö mennä niihin meidän oman kunnan palveluihin, mitkä on kaikki Laukaan kirkonkylällä, mihin pääsee tosi kätevästi jalan, mutta ei oikein mitenkään muuten. Että se, ei ole niin kuin, se on tosi kiva miettiä sitä, ja sitten joskus saattaa olla, että se ikään kuin se kynnys ihan vaan soittaa jollekin tai kertoa niistä asioista, niin siihen joutuu käyttämään ne kaikki voimat. Että sitten jos siitä pitääkin poistua jonnekin muualle, eikä olekaan osannut heti soittaa siihen ensimmäiseen paikkaan, niin sitten se ikään kuin lässähtää siinä kohtaa se homma. Näissä Varsinais-Suomen visioissa oli osallistuminen koulussa ja varhaiskasvatuksessa, ja nousi tosi hyvin ilmi myös se, että mikä me ollaan tuolla havaittu. Että se, jos nuoret on mukana, lapset ja nuoret on mukana niin siinä palveluiden kehittämisessä, niin silloin ne ensinnäkin tietää, että niitä on olemassa. Ja sitten ne myös tuntee, että ne tulee paremmin kuulluksi ja tietää, että ne palvelut on semmoisia, että ne vastaa niitä tarpeita. Mä tuossa juttelin pari viikkoa sitten yhden toisen asteen opiskelijan kanssa ja sitten me keskusteltiin tästä vaikuttamisesta ja hän kyseenalaisti aivan täysin, että miksi ylipäätään kenenkään pitäisi vaikuttaa, että kun te aktiiviset nuoret vaikutatte kuitenkin mun puolesta, niin se musta kertoo aika hyvin siitä, että välttämättä ei ole niillä aikaisemmilla tasoilla ei ole ihan hirveästi kuultu. Että sitten jos me vaikka nuorisovaltuuston kanssa yritetään sillä toisella asteella ikään kuin ottaa mukaan tai tuoda sitä nuoren omaa ääntä esiin, että mitä mieltä se on, niin kyllä sitä on aika hankala lähteä rakentamaan, jos ei ole minkäänlaista pohjaa niillä aikaisemmilla asteilla rakennettu. Ja tämä nousi esiin myös tämä ikään kuin sama asia. Me tehtiin pari vuotta sitten tämmöisiä alueellisia nuorisofoorumeita Keski-Suomessa LAPE-hankkeen kanssa. Ja siellä yksi asia, mikä nousi ilmi, oli tämä, että mielipiteiden kuuntelu, niistä keskusteluja paremmin huomioon ottaminen. Ja se on myös tärkeää näissä palveluissa, että sitten jos kysytään vaikka jotain palautetta, mutta ei yhtään tiedä, miten se on sitten mihinkään vaikuttanut, niin se on käytännössä sama kuin jos tehnyt yhtään mitään. Koska sitä kokemusta ei ole tullut, että on saanut vaikuttaa niihin asioihin.
Se oli ehkä, joo, mikä mulla oli no niin, tähän mennessä. Kiva. Saako sulta saa tietysti kysyä varmaan, ja muutkin saa kysyä. Mulle tulee heti, joo, annetaan vaikka aplodit kyllä. Joo. Jos teille tulee mieleen, tämä on teidän tilaisuus, minä aina höngin ensimmäisenä, mutta voitte nostaa hyvin. Meillä on täällä mikrofoneja myös, jotka kiertää. Meillä on tässä hetki kuitenkin aikaa, 5 minuuttia ainakin keskustelulle. Niin hihkaskaa, jos en satu muuten näkemään. Viestiseinälle ei ainakaan ole tullut vielä kysymyksiä, mutta mä kysyisin tästä, minkä sanoit viimeiseksi, eli nuorten mielipiteiden paremmin huomioon ottamisesta, kun siitä oli tullut kritiikkiä, niin tuliko se kritiikki nimenomaan siitä, että oli kuunneltu, mutta ei ollut sitten tehty niitä asioita, että se ei näkynyt missään päätöksenteossa tai missään konkretiassa, että nuoria oli kuultu? No se vähän riippuu niin kuin myös paikasta tai koulusta tai kunnasta, että jossain saattaa olla, että ei vaan kuunnella ollenkaan, mikä on sinällään jo ihan kiva, tai sitten saattaa olla vähän semmoista näennäisjuttua, tai että ei ole välttämättä tuttu semmoinen toimintakulttuuri, missä se oikeasti sitten vaikuttaisi niihin päätöksiin. Mutta esimerkiksi meidän omasta kunnasta on semmoinen esimerkki ikään kuin tästä paremmin kuuntelemisesta, että nuoret teki ihan siis virallisen kuntalaisaloitteen, mikä oli niin kuin ikään kuin laissa määrätty juttu, skeittiparkin laajentamisesta ja parantamisesta, ja sitten se ikään kuin käsiteltiin, mutta lopputulos oli tavallaan se, että ne vanhat jutut vietiin pois, mutta sitten ei tullut mitään tilalle eikä oikein tullut mitään tietoakaan siitä, että mitä on tapahtunut. Ja ilmeisesti tässä taustalla on se, että siihen päälle ollaan rakentamassa koulua, niin siinä samassa kohtaa ei voi olla skeittiparkki, mutta tässä tulee niin kuin vastaan se, että sitten ei, jos ei tule mitään tietoa, niin sitten se on ikään kuin tämmöinen päinvastainen osallistumisen kokemus, mikä siitä sitten syntyy. Siitä voi jäädä vähän kumma käsitys sitten. No mitä sinä ajattelet, sinun niin kuin oma mielipide siitä, että miten niihin nuorten just ehdotuksiin suhtaudutaan, tai jos sinä olet ehdottanut, kun mun niin kuin teoria on vaan se, mitä en ole itse keksinyt, mutta se on tullut yhdessä Sitra-hankkeessa voimakkaasti esille, kansanvallan peruskorjaus, ja siellä oli se hypoteesi, että poliitikot ei oikeasti, ne pelkää kansalaisia, että kyllä sanotaan kansalaisilta, että olkaa aktiivisia, ja sitten kun kansalaiset on aktiivisia, niin sitten siitä ei niin kuin tykätäkään, että millä lailla ne on aktiivisia. Otetaan nyt vaikka pakkopalautusten vastustaminen yhtenä esimerkkinä. En mene siihen keskusteluun, mutta kuitenkin, niin mitä sinä ajattelet siitä, että käykö niin, että aikuiset kuuluttaa vaan tätä osallistumista, mutta sitten he eivät niin kuin oikeasti ole valmiita tekemään niitä ehdotuksia? No kyllä se ehkä ainakin osittain on näin, että me paljon ollaan järjestetty ihan myös kouluissa tämmöisiä kohtaamisia, missä nuoret ja päättäjät kohtaa. Ja sitten me istutaan tällain pöydässä niiden päättäjien kanssa, ja sitten on kaikki sillä, joo, tosi hyvä, kyllä ne nuoret on viisaita, ja sitten ne kääntyy tällain pois. Ja sitten se toiminta jatkuu kuitenkin ihan samanlaisena. Mm. Että ikään kuin niiden positiivisten tuntemusten, niin olisi syytä useammin muuttua myös ihan semmoiseksi käytännön toiminnaksi. Niin. Vaikka niin, nimenomaan, joo. Koska tämmöistä on kuulunut. Mahtavaa, Pekka. Mä olisin kysynyt semmoista asiaa, että olisiko mahdollista, että te siinä osallisuudessa ja asiantuntijuudessa, mikä siitä palveluiden käyttäjänä ja nuorena on, että teillä olisi rooli palveluiden laadun arvioinnissa. Eli se tavallaan semmoiset muodot, prosessit jotka niin kuin, ja rakenteet, jotka on tai tulisi olla, että teillä on siellä yksi laadunarvioitsijan rooli. Että se laadunarviointi ei ole akateeminen asia, vaan se on palvelun käyttäjän asia. Se on sen arjen asia. Ja tästä hyviä esimerkkejä, jos ajatellaan nyt lastensuojelun laadunarviointia, mitä on eduskunnan oikeusasiamiehen toimistosta tehty, ja siitä on myös muita sovellutuksia. Meillä on Varsinais-Suomessa lastensuojelun laadun katsastus, siis avopalveluiden laadun katsastus, jossa kokemusasiantuntijat ovat olleet osa arviointitiimiä ja myös sijaishuollon arvioinnissa. Mun täytyy sanoa, että se asiantuntijuus on ollut erittäin merkittävää, se on ollut erittäin niin kuin koskettavaa, ja ihan niin kuin sä omassa puheenvuorossasi nyt olet tuonut niin kuin asioita esille, ja tavallaan niin kuin, mä ajattelin sitä, että meidän täytyisi luoda niin kuin tilaa sinulle,
niin kuin olla osa sitä keskustelua ja tuomassa tavallaan niin kuin se laaduarvioinnin puheenvuoro siihen yhteiseen pöytään. Se pitäisi olla siinä arjessa muutenkin, mutta koska ainakin siitä opitaan. Me ollaan ainakin opittu. Joo, siis tämä on ihan niin kuin erinomainen ajatus ja toimii niin kuin myös näissä ikään kuin koulupiireissä ja sitten myös muutenkin päätöksenteossa, että ollaan mukana niin kuin suunnittelemassa niitä juttuja, toteuttamassa niitä juttuja ja sitten miettimässä, että miten se nyt sitten on mennyt ja miten se jatkossa kannattaisi tehdä. Hei, kysymys tulee sieltä. Esitteletkö ensin itsesi ja sitten? Kiitos. Pirjo Luokkala, Upia Krausta. Elikkä ensinnäkin kiitän Jereä tuosta puheenvuorosta. Mä innostuin aivan valtavasti hänen puheenvuorostaan. Kiitos kovasti. Ja siinä erityisesti tuli tämmöinen ajatus mieleen, onko Jere oikeassa, että me vanhemmat, me asiantuntijat, me päättäjät, me annetaan ymmärtää, että me kuullaan nuoria, mutta me ei ymmärretä antaa sitä, mitä me kuullaan. Eli tarkoittaa sitä, että me ymmärretään, annetaan ymmärtää nuorten, että teitä kuullaan siinä tilanteessa, mutta sitten me unohdetaan se asia. Sitten toinen asia, että mä ymmärsin tuosta Jeren puheesta niin, että moni 16-vuotias ei kuitenkaan ole vielä itse ohjautua. Ja meillä on nyt alkanut tämä uusi ammatillisen koulutuksen uudistuksen sisäänajo. Ja ihan tässä nyt mä ajattelin, että miten tämä on otettu, tämä on se kysymys. Miten tämä on otettu huomioon tässä LAPE-hankkeessa se, että nyt on lähiopetustunteja vähennetty nuorilta niin paljon, että siellä on monta nuorta, jotka ei viitsi enää mennä kouluun, kun on vain 3 tuntia päivässä koulua, he nukkuvat puolille päivin. Ja koulusta niin irtisanoutuminen eli lähteminen on lisääntynyt tämän seurauksena. Niin ammatillisen koulutuksen reformi. Sinne. Niin. Sitten joo. Toinen kysymys vielä, okay. Mä haluan senkin ihan tehdä. Eli se liittyy tähän systeemisyyteen. Eli se asia, että aina ajatellaan niin, että se on huono asia. Sehän on meidän lainsäädännön määräämä asia, että on oltava tietynlainen järjestys, miten mennään eteenpäin, mutta mua huolestuttaa se, jos se perhe ei siinä näy siinä systeemissä keskeisesti. Se puuttuu kokonaan tuosta listasta. Joo, kiitos tosi paljon. Jos joku teistä tietää, miten ammatillisen koulutuksen reformi on LAPEssa otettu esille, niin täällä ylhäällä olijoista niin voi sanoa, tai sitten me jätetään se vastaaminen jollekin toiselle, mutta kuitenkin systeemisyys ja perhe. Pekka, lyhyesti. Siis tarkoititko sitä, että se uupui jostain siitä puheenvuorosta, mitä me Varsinais-Suomeen on saatu? Siis lähtökohta on se, että systeeminen asiakastyöote on sen keskeinen pohja koko siinä työskentelyssä. Lapsi, perhe ja sen kanssa työskentely. Family school yhtenä niin kuin esimerkkinä osana sitä koko prosessia, niin se on siinä. Joo. Ei, tehdäänkö sillä tavalla ensinnäkin, että annetaan vielä kiitos aplodit kaikille puhujille. Kiitos.